Check, check. And rock, this is rock, fuck. We are live. Rock and fucking roll. Rock and fucking roll ja podcasti jälleen kerran Pirkko Nummela täällä Helsingin kupeessa. Rock and roll, rock and roll. Double bicep. Se on oppinut nyt double englantia. Double biceps. Se on oppinut englantia sun tinnoissa. Eikö mä juo kahvia? Ai sekä pistää sun käyntiin. Ei, sinä pistät minut käyntiin. Onpa hieno. Meillä on täällä pullavaa, meillä on täällä kahvia. Mikelle ilmasta pullavaa ja se vinkuu, kun mä tulin vittu vähän myöhässä. Taas myöhässä jo, portit oli kiinni. No mä olin hakemassa. Niin, kuka hyppäs komeasti yli? Tällainen vajaa 110 kiloinen jössikkä. Vittu meni hienosti portin yli. Älä muuta sano. Mä vähän itse kehon melkein tässä. Kiihotuin siitä, kun hyppäsit. Katotko mun persettä? Farkkupersettä. Kyllä. 10 pistettä ja papukaijamerkki. Ehkä 9,5. Ei millään tavalla homolla kuin mielellä kuitenkaan. 9,5. Miehisellä tavalla vaan. 9,5. Ei ollenkaan huono. Tervetuloa kuulijat. Tosiaan olemme kokoontuneet 100-prosenttisella vahvuudella Kirkkonummelle Masalaan. Voiko kaksi kokoontua? AVJ Stylingin sosiaalitiloihin. Voiko kaksi kokoontua? Totta vitussa voi. Jos yksi plus kaksi pullava. On kaksi, niin sehän on kaksi. Eikö se ole tapaaminen? Ihan kuinka neiti itse haluaa. Mun mielestä joukko kokoontuu ja sitten kaksi niin kun, kerääntyy kasaan. Vedetään vitun tylsäksi heti ja sitten parannetaan, kato tuonne loppuun kohden. Ja puhutaan vähän aikaa vittu Lahden kisoista. No. Mä en ollut paikalla. Aloitellaan niin kun, maailman tylsimmällä aiheella. Podaus ja penkkipunnerus. Ei, siis penkkipunnerushan ei ole tylsä. Se on sun mielestä vaan tylsä, kun sä et osaa sitä. Burn baby, burn. Oon mä sen aika hyvä. Aika hyvä, joo. Mm. Voisi melkein sanoa melko hyvä, mutta ei sanota kuitenkaan. Pysytään aika hyvä. Aika hyvä. Joo. Riittäneen. Mulla oli itse asiassa tänään treeni, mihin sisältyy myöskin penkkipunnerusta. Tein hurjat 5x170 kiloa. Oho. Tunsin itseni miehekkäästi, karvani tunsivat kohisevan kasvavan kyrpäni juuristo taas ulos. Mitä? No se on sellainen miehisyyden merkki, kuinka paljon penkki. Ne tunsi, kuinka miehisyys tuli ainakin sentin verran pitemmäksi. Siis karvat tuli pidemmäksi? Ei kun jes, nölli, allu, konda. Kello, kato, taas lähdetään vittu tähän iltapodcastiin. Näissä on huomattava ero näihin normaalipuolen aikaan. Anteeksi ihmiset, jos tää menee vähän överiksi, mutta niin on mennyt aina ennen. Rupesko se knööli sinä päässä vähän punottaa sen? Ehkä vähän, mulla oli vielä emäntä varmistamassa ja meillä on penkillä sellaiset niinku varmistustallat, mihin se pääsee seisoon, joten hänen häpyhuulensa oli mun nenäni yläpuolella. Ai sä nyt... Otit vähän väärin sen mun istun naamalle ja raiskaan. Ehkä vähän, mutta eihän tuo nyt pahasta ollut. Mä itse asiassa, mulla oli vähän aikaa silmät auki. Ensimmäinen 12 taisi olla silmät auki ja mä näin. Hänellä oli trikoot päällä, mä näin hänen hapuhuulensa siitä. Joten mä laitoin silmät kiinni siihen loppuun. Mun piti keskittyä. Hän näit vaan camel toe, sorry. Camel toe, yeah. No. Indeed. On muuten seksikäs näkö. Vittu mä sanon, että se on maailman kiihottavin näky, kun sä näet naisen häpyhuulet niin kuin läpi jostain tuollaisesta rikohoususta. On, se on ihan vittu. Mulla on omat fantasiani. Jos ei sulla ole sama, niin älä vittu lähde paheksumaan mun ei fantasia. Se voi olla kovin universaali juttu kuitenkaan. Ei, kun oman emännän. Okei, joo, ymmärrän. Oman emännän. Koska häpäröitä aika paljon erilaisia. On. On ulkonevia. No sähän voitkin kertoa tässä ihan jonkun aikaa hiljennytä ja kuunnella ei, näitä sun kokemuksia. Ei. Let's not go there. Ootko nähnyt ikinä sellaisia... Hei, meidän piti mennä Lahden kisoihin, me ollaan häpyhuulissa. Tähän lähti vittu ihan silleen rönsikkäästi meidän liikkeelle. Meidän piti aloittaa tylsästi, mutta mentiin no, heti asiaan. No mutta ei mitään. Kerro, mä en ollut paikalla, mulla oli tytär tosiaan silloin. Mä en viittynyt tuoda sitä väkisi katsomaan öljyttyjä miehiä. Öljysit itse siihen. Mä sanoin sitten niin kuin tyttärelle, että hei, pidäkö kameraa, me poseeraan. Iskä voi olla noissa samoissa kisoissa mukana. Me kyllä seurattiin niin kuin, netistä niitä kisoja, kun tuli sitten videopätkiä okay. Myöhemmin. Et iskä voi olla mukana sitten seuraavan kerran, niin sanot, että tulee mukaan kattoo. Mä röyhtäilen kahvia tässä ja limpsaa. Okay. Kerro vähän, miten meni omasta, noin niin kuin omasta. Noin niin kuin omasta mielestä. Itsehän en ollut paikalla kilpailemassa. Harvinaista kyllä. No. Yleensähän sinä olet siellä lavalla posettamassa. Mutta... Kyllä on, joo. Ja huhuista riippumatta paikalla, kuten porkkana jälleen kerran, monettakohan vuotta, kymmenettä vuotta ainakin. Ootko ollut niin monta kertaa siellä? Olen ollut, joo. Okay. Ja huhuista huolimatta paikalla ja tekemässä oman työni siellä, noin 2000 kuvaa ottamassa.
Ja 90 oli surkea 90 lainappi ikinä, mitä mä oon koskaan nähnyt koskaan. Älä nyt me sano tuosta, kun Jartsa voitti suvereenista ja sit sä meet haukkuu se 90 lainappi poikkeus, pystyyn. Jari voitti täysin tuomariäädin niin ihan aiheesta, vaikka ne muut olisi ollut 4 viikkoa enemmän paremmassa kunnossa. Jari olisi ottanut siitä täysin tuomariäädin. Niin, ne oli niin, no niin huonossa kunnossa. Nyt pikkasen hyvää siihen päälle. Ne oli niin huonossa kunnossa. Matias Niemi oli vajaa, mutta on tosi potentiaalinen. Loput niin mä en viitti edes kommentoida, koska se oli niin kamalaa katsottavaa. No okei, no mut sitten sellainen sarja, mikä kiinnosti. Ja jätkät, hei. Tää on, kehorakennus on arvostelulaji. Ei tarvi alkaa vittu nillittää siellä sit saatana, että en mä teitä arvostelu henkilönä, vaan kehorakennusta ja fysiikoita. Joten turhaudutaan haukkuu mua homoksi, jos mä sanon, että joku on löysä. Voi sanoa, että vähän homoksi sanoa. Ja voi, voi sanoa, sanoa, sanoa sulle, että sullakin on löysä. Voi mut ei tarvi. Ei tarvi, se on toinen. Että ne, jotka vetää siellä nyt herneitä palkoja nenää, niin jättäkää vetämättä, please. Kerro mielipiteis 80. 80. Semilaadukas sarja. Jukka voitti ihan oikeutetusti. Pekka oli myöhässä. Pikkasen vähän ohut vielä. Mun mielestä oli vähän ohut kyllä, kun katsoi sitä. Joo, mutta Pekalla ei mikään kiire vielä mihinkään. Niin. Se on nuori kundi. Joo, niin Pekka varmaan tulee tuossa tekemään nousuja sitten vielä hiljalleen lihasmassa kanssa hiljalleen. En mä ihan oikein ajateltu niin, ettei lähde niin kuin heti kaikki mulle nyt saman tien. Se on ehkä fiksu, koska sillä vähän pysyy ehkä paikat ja muutkin paikat paremmin kondiksessa. Kyllä, et rauhassa vaan, kun sitä, se lava on siellä joka vuosi. Onko se joka vuosi lavalla? Joka vuosi on, niin lava niin, on siellä joka vuosi, joo. Olihan se viime vuonnakin lavalla. Oli, mutta ei se lava katoa sitten mihinkään. No ei, mutta välillä voisi kuvitella, että lihaa ehkä kannattaisi tehdä se välivuosi siinä välissä, että saa niin kuin enemmän tehtyä. Kyllä, kannattaisi jo ensi vuosi pitää taukoa. Niin, esimerkiksi. Joo. Sitten, ja kerro vaan. Raskas sarja. Tämä on muuten vähän tylsää, täytyy myöntää, mutta jatka vaan. Kovin lainappi ikinä koskaan missään Suomessa. Kokonaan ikinä missään Suomessa. Ikinä raskas suomalainen. Ikinä paras suomalainen raskas sarja lainappi. Ja Halmo vei sen. Tiukka kisa, todella helvetin tiukka kisa. 5 jätkää uber kovas kunnus. Ja Arto oli kyllä kireä. Vittu, Arto on aina kireä. Arto rakenne on vähän huonohko siinä. Arton kireys on semmoista suonikasta kireyttä, mutta ei niin erottuvaa kireyttä semmoista, että pikkasen pitäisi sitä. Onko siinä muuten ihossa sitten tavallaan niinku eroja, että jos on paksumpi iho tai jotain? Ei, sillä ei iho ollenkaan käytännössä Artoa, se on ihan yljetty. Mutta se, että minkälainen se lihas, minkälainen se on, niin se ei välttämättä ohkee niin hyvin kuitenkaan. Niin miten semmoinen äänettä lukee? Haisie kalokainen. Vieläkö on villi hosia? Valotaanko tango? Vieläkö on jossain? Miten se meni? Siinä oli nuotio ja kitara. Oli siis niin kuin 5 äijää melko lailla persen raiteilla siellä. Ja se on sitten niin kuin raskassa edes hyvin harvinaista, että useammalla on. Niin, no Peterillä on aina persen raiteilla. On, joo, ja se on vähän geneettisesti se rasvan poltto niin kuin Peterillä, että perse palaa aikana. Mutta ei se tarkoita sitä, että se olisi niin kuin. Mä viittaan, täällä on kysymys käsi pystyssä. Saanko kysyä? Saa kysyä. Allan. Oliko virhe mennä puhumaan julkisuudesta tuosta Peter jäätyneestä olkapäästä niin paljon mainostaa? Kun tuntuu, että nyt jokainen vittu ihminen näkee siitä närää, kun katsoo palstoilla, mitä puhutaan. Miksi siitä ei puhuisi, kun se näkyy kilometrin päähän? Voitko sammuttaa tuon satana musiikin? Voi. Koska tästä tulee sanomista. Olisit sanonut aikaisemmin. No en mä huomasin sen vasta nyt, toivottavasti ei kuullut tässä. Pälätetään päälle. Meillä on laitonta käyttää tässä täällä tätä musiikkia. Pullavaa. Erittäin hyvä. Pistit tällaisen vajaa 110 kiloa sun ukon nousemaan taas periseltään. Turhia kaloreita paloja. Häh? Rasva sinä palaa, ei mikään vitu kaloreita. Ei, kun kaloreita pitää olla ropassa tällä hetkellä ihan vitusti. No mitä sä tunket naamaisuus siinä? Niin se vielä on mun turvassa. Se on vielä tässä sylissä. Sä olisit joutunut nousemaan enimmäis hakeen se pullava. Niin, mutta ei ollut niin pitkä matka. Voi vittu. No mut hei, noniin, ei mennä. Mihin me jäätiin? Me puhuttiin täällä erittäin henkeviä seksistä. Oli joo, vittu, täytyy sanoa. Joo, Joo, niin se oli helvetin tiukka, se raskas sarja. Halmosen lopulta sitten vei, oli finaalissa kääntynyt ympäri pongot. Petteri johti alkukisan ja Antti vei sitten finaalissa toisen kierroksen. Ajaa, sulla on inside-tietoa tästä vai? Kyllä, kyllä. Okei. Okay. Eli fysiikassa ohitte kakkoskierroksella finaalissa ja finaali ekalla kierroksella kääntyi ympäri ja toisella kierroksella vielä lisää.
4 pistettä muistaakseni eroa ja tota sitten se oli Kille kolmas ja tota mitäs se muuten loppu meni. Ja Arturi oli ihan aiheesta siellä jossakin. Ei pääse finaaliin, koska oli vajaa. Se oli nyt vittu aika surullinen tapaus, se oli sanonut, että se lopettaa. No kyllä, minäkin lopettaisin, että mä pääsin SM:n finaaliin, vaikka yrittäisi noin paljon. Onhan se kerran voittanut Suomen mestaruudenkin. Ei oo. Onhan. Eikö ei. Se oli kulsa? Ei oo mitään mestaruus, Suomen mestaruus voittanut. Se voitti sen kultsan kisan, mutta Killen kilpailut oli tullut. Kille oli pakko mennä vajaana esittää se kuntonsa sinne kilpailuihin silloin kultsalle, koska se oli menossa sinne. Mä tiedän, että sä revit perihousut tästä, mutta Arnoldi. Mä jotenkin tiedän, että mä suosin altovastaajia. Se on jotenkin, niin kuin, mä en nosta ketään jalustalle, mutta se on jotenkin sellainen niin kuin, surullinen tapaus. Mä dikkaan niin kuin, silleen, että silloin... No, se on mukava ihminen ja ei, kova rakennaja. Ei ihmisenä, vaan mä katson, niin en mä tunne sitä silleen ihmisenä. Vaikka ollaan itse asiassa aika samalta kulmilta. Se on aloittanut treenaa samalla salilla kuin minä ja suurin piirtein samoihin aikoihin kuin minä. Aha. Mä muistan, kun se oli sellainen ihan heinä, sellainen vittu luihutikku. Mä oon nähnyt sitä kundia, kun se on ollut ihan sellainen skidi. Ja sitten mä näin sitä kerran sen jälkeen, kun se tuli tuohon Kirkkonummen salilla ja vittu, se oli kauhea kaappi. Kova se on kerran lihasmassa, joo. On paljon, mutta ehkä sekin on vähän lahjoista, että joillekin tulee helposti sitä lihasmassaa ja joku saa itsensä kireeksi ja joku ei. Niin, ja jos ylitankataan 10 kiloa, niin... kisoihin, niin kyllähän se näyttää pulleen, mutta joo, mutta ei oliko se niinku, sitten niinku, tavallaan, oliko se päässyt kuivaksi, tiedätkö sä yhtään, että oliko se päässyt kuivaksi ennen niinku punnitukseen? No siis mulla ei mitään, mutta selitys tohon, mutta kun se on ylitankattu niin perkeleesti, se olisi 10 kiloa lämmästy lisää tankkauksella ja sitten siitä olisi vielä polttanut 10 kiloa veke. Nestettä täällä äsken, se olisi ollut 105 oikeasti. Kireenä siis. Joo, joo. Mutta me ei voida jos sitä ole täällä, mutta jos... ei, niinku, ei kukaan ole noin helvetin nesteinen. Ja noin pulleen ilman, että se on ylitankattu ihan vitusti. Harmi sinänsä oli. Mutta mä veikkaan, että ehkä se on ollut niin, että okei, nämä jätkät on niin kireet, noille ei pärjää kireydessä. Mennään periaatteella isompia siellä. Niin, ehkä en tiedä, mikä se sitten oli ideana. Eikö mä tämä on ehkä sellainen aihe, mistä tulee vaan sanomista, jos tätä möyhentää. Tätä no aihe. Ei, sit sanomista tulee aina, jos ottaa yhtään kantaa kisoista mitkään. Tämä oli vittu iso röhtä. Mihin sarjaan sanomista tulee? Double biceps. Podarit on niin helvetin välillä, niin kuin, ainakin fanit on semmoisia niin pikkusieluisia, että vetää porokolviin niin kuin ihan vitun nopein. Mutta ehkä no, sen takia on faneja, niin kuin no, F-faneja. Niin, no en mä tiedä, miten jääkiekko ja muuta, onko sama asia siellä. Haukut S-sien maalivahtia, niin kaikki suuttuu sulle. Niin, totta. Nyt lähdetään kyllä sit ihan toisiin aiheeseen. Vittu, tää oli ihan perisestä. Milloin oot kaatunut viimeksi? Siis kaatunut, mitä? Niin, ihan siis vittu kaatunut, lentänyt, limat. Fyysisesti kaatunut, mä en muista muuten. Milloin etkö? Tai sit mä en pannut merkille vaan se oli. Et oo pannut merkille, kun kaaduit? Joo. No ei oo kovin kummonen kaatuminen no, sit ollut. Sit todennäköisesti ei ole ollut. En mä niinku päätä ole nyt mihinkään rappuralliin. Mulla tässä sä ihan... Sä ilmeisesti oot parikin kertaa. Ei kun tässä ihan taannoin, minä tavallaan kaaduin. Minä kännis. minä urheileva nuorukainen. Mulla oli tuolla tuo mainostelinen vähän ottanut syysmyrskyä, oot hittiä ja mun piti mennä sellaisiin isolla... Oi vittu, menit sit. Tikapuilla meni vittu sinne. Joo. Ja varmaan sellaisesta about 3.5 metristä joo. Tömähdin tonne mättäälle. Vittu, tiedätkö, sit kuului sellainen ääni. Tömps! Ja sit kun mä nousin siitä, niin siinä oli sellainen niin kuin vittu jälki, mihin mä olin kaatunut. ja nyt mulla on vasen nilkka ja oikein käden tää peukalo kipeä. En suosittu. Ei mennyt luitarikki. Ei mennyt luitarikki, oli sen verran hötöä päällä, katso siinä, että se suojasi. Varmaan sellainen aalto alkoi tuolta, niin kun mä tulin kyljelle, niin se alkoi tästä kyljestä ja loppui sellainen aalto tuonne niskaan. Sulla on niin järkyttävä lihasmassa, että suojasi luitarikki. No niin, ja nyt tää meni vittu ihan runkkupuheeksi. mä ruven runkkaa samaa, kun sä kehut mua. Tuntuu niin vitu hyvältä. Tuntuuko sä kehut hyvältä? Kyllä ne välillä tuntuu. Harvemmin mä en oikein osaa ottaa kehua vastaan silleen, niin tiedätkö, että kiitos, sä olet oikeassa. Mä enemmänkin heitän niin sit just tuollaista huumoria siihen päälle, että otan tästä läppää. No, älä nyt viitteä, että mene nyt muualle. No jos mä alkaisin nyt kehumaan sua tästä nyt eteenpäin vaikka 10 minuuttia, niin lähtisikö housut pois 5 minuutin kohdalla jo sulta? Ei sun tapauksessa ei lähtisi. Ei lähtisi. Niin kuin mä oon rehellinen. Ei vaan, kun sä oot väärän sukupuolta. No sä sanoit just, että sä... tykkäät kehusta. No mua muuten niin paljon tykkää, että mä miespuolisille rupesin housuja ottaa pois. No mä olen tässä runkkaisin, mä kattois kuitenkin. kattoisit kuitenkin. Sä sanoit äsken, että sä haisteletkin mua välillä. ei kun, ihan muuten vaan, kun mä sanoin, että mä salilta tulee sen haisen välillä. Sitten sanoit, että no ei se haittaa.
Mä haistelen sua välillä. Jotenkin näin se meni. Just joo, kävin hakemaan kolakolaa tuosta kaukaa. Joo. Paloi kaloreita. No sulle se on eri asia. Mä koitan tässä rakentaa. Tää on niinku building up nyt tällä hetkellä. Build the fuck up niinkö? No niin, mä oon niinku getting size. Otetaan tosta pikkuinen snappi nyt tosta kahvista vaikka. Mistä? Siirrytäänkö seuraava aiheeseen? Ki-ching! Si-ching! Si-ching! Mikäs oli se? Päivän polttavat puheenaiheet, seuraava joo, osio. Tässä olisi hyvä, kun sellaiset osiot, tiedätkö, niin kuin, että vedät. Sitten se kuuntelee ne snapit vielä tuossa, kun ei, kun se kuvaa ne ensin. Se tulee automaattisesti, se voi olla kuuntelematta. Et se niin kuin näyttää vähän, että mitä siitä tuli otettu. Okei, sitten vaan klikkaat sen. Okei, mutta tästähän me päästäänkin nyt. Hei, ihan... te voitte nyt mennä meidän podcast-ketjuun yllättämään Allua Snapchatin maailmaan. Tästä aloitetaan se pieni aasinsilta. Joo, se lähtee sinne suoraan ja käyrään kalluppiin. Voi vittu. Niin, miten siinä kävi? Siinä kävi silleen, että vittu oli märän tuntunen. Jälkeiset vielä vittu. Ei, se oli alkusoitto, enkora. Joo, oli märän tuntunen. Haisee sitten mulle aika studiin. Okei. Joo, pysy vaan tuulen alapuolella. Kaikki on hyvin silloin. Tai pidä sen enää tuulen alapuolella. Joo, mites käyrä voitti? Paljon sä voitti? Taisi olla viimeksi, että joku 50 pyöreästi enemmän oli käyriä. Se on aika paljon tuollainen. Prosentuaali, niin, mutta prosentuaalisesti, miten se on? Miksi joku 70? Ei ollut, se oli joku 54-46, jotain tuollaista. No aika tasoihin meni kuitenkin. No mut, mun täytyy suoraan sanoa. Yllätytkö? Yllätyin ihan vitusta. Haistelit se omaa kyrpäänsä äsken? Ei mitä? Ei kun jatka vaan. Siirsin mikrofonin. Joo. Haistoit vähän, että... Siis mikrofoni. Mitä vittu se selitä? Siis mä olin tosi yllättynyt tosiaankin, että olisi luonnonoikkoja noin vitu monta olemassa. Hei, voisit sä nyt vittu tajuta, jos meitä on enemmän, niin sä oot luonnonoikku. Niin, tai sit mä oon vaan fucking harvinaisuus ja sellainen niinku... Ai nyt se muuttuu harvinaisuus. Se mitä huomasit, vittu, kuinka tää itsekehu alkoi haisee tässä vittu, vähän. Vittu, sulla on kyllä logiikkamestari. Silloin kun se on vitu käyrää ja sitä on vähemmän, niin se on luonnonoikku. Se onkin suora, se onkin vittu. Ihan vitun oikeassa, kun sä sanoit, että se haisee pahalle. Se oikeasti haisee pahalle. Mä otan tästä klassikkoautot lehden ja ruven. Okei, mikä on kannessa? Vanha Bemmi. Kato, vanha 2002. Vittu, kananmunaa. Ostit sen proteiinia? Olen syönyt proteiinia tänään. Vittu. Nyt tuli... Syntinen hiljaisuus. Joo, käyrät hetkenä. Voitti siis meidän gallupin, joten joko sä alat uskomaan mua näissä joo, jutuissa. Joo, nyt mut on lyöty, mun täytyy sanoa. Mä pidin itseäni niinku normaalina, mutta mähän on vittu tässä niinku vähän niinku epänormaali. Eiks 54-46 on aika vitun 50-50, ettei kukaan ole epänormaali, jos se olisi ollut 10-90. Mennään sinne puolelle vaan, että Allu on harvinaisuus. Mennään, pysytään siellä, että Allu on niin niin jotain Jumala. Special. Just joo. Ainutkertaista, laatuista, ihanaa, komeaa, suoraa, rehellistä, niin, mutta tiedätkö, suomalaista vartta. Mutta tästä voidaan suora analogia johtaa siihen, että naiset saa enemmän käyrää läpi maailman. Vittu niin, kyllä taitaa todellakin olla. Tosi jos yksi suora painaa menemään raivolamme. Mä oon kysynyt tämän omalta emännältä, niin se sanoo niinku käyrä, hii, kakkakykkä, suora, no, straight se away, away. Ei kai se nyt vittu sano sulle, että käyrä on hyvä, sulla on suora, kuten ei vice versakaan. Herran hei, Jumala. Me ollaan aika rehellisiä toisillemme. No joo, silti, mutta kun vittu, eihän se nyt ole merkitystä ootko oikeasta naisena. Ootko kysynyt omaltas? Ei ole tullut vittu mieleen. No etkö ole kysynyt omaltas, kumpi on parempi, suora vai käyrä? Mistä vitusta mä voin, mitä vittu? No mut... Totta, vitus tällaiset asiat eihän pitää ottaa puheeksi. Se on ihan sama kysy, oliko sun eksä parempi nussia kuin minä? No vittu, tällaiset asiatkin pitäisi ottaa puheeksi. Ei, ne ei sitten tule ikinä rehellisesti vastausta kuitenkaan, ei mitään vitun väliä tommosia kysyä. Se on ensinnäkin merkityksetä asia, onko se vittu asteen no mut se pönkittää sun itsetunto, jos se sun emäntä sanoo sun, että vittu sä oot kaamea alfa. Vittu, minä sulla on 40 senttiä pitempi varsi kuin no, edellisenä. No ei mun itsetunto nyt satana siitä kiinni ole kyllä. No ei se siitä kiinni ole, mutta se pönkittää sitä sun pientä eikä itsetuntoa. Eikä pönkitä. Pientä ja käyrää. Vittu naiset, naisten kommentit ei pönkitä vittu mitään, mutta se on epäuskottava joka tapauksessa. Seksiin liittyvät kommentit puolisosta, ja ne voidaan ohittaa, koska ne ei ikinä ole niinku aina olosia. Sä olet mikä tällainen se negatiivinen henkilö? Et sä voi vastata. Pessimisti. Et sä voi vastata ikinä rehellisesti kuitenkaan välttämättä. Välttämättä, mutta siinä on mahdollisuus, että sieltä löytyy se totuuden ihana siemen. Onhan se mahdollista, joo vittu aina. Mutta se, että naiset sanoo, että koolla ei ole väliä, on ihan paskaa puhetta. On, niin kuin munkin emäntä on sanonut. Ne sanoo sen aina sen takia, että vittu sitten se... Mun emäntä on sanonut, että koolla on väliä. No kun naisten pointti on se, että ei sillä koolla ole väliä, se on miten se käyttää.
No mitä jos on vitun iso ja osaa vitun hyvin käyttää sitä? Mitä sitten onko sit väliä? No sit on alfa. No niin, mutta tää on just se, että ei tommosia asioita voi keskustella, kun ei ole aitoa kuitenkaan. Älä muserra nyt sitä, mitä minut vaan nostanut hieman omaa pönkittänyt. Joo, ja omaa älä nyt vittu murra minua maan rakoon. Jos sä soitat Excelle, niin se valehtelee. Sulla joka tapauksessa anyways. Ikinä en jutellut. Ei kun hetkinen. Soitetaan nyt Excelle ja kysytään, että minkä sille ei voi vittun soittaa. Paska, oot vittu pane. Sille ei ikävä kyllä voi soittaa. Mm. Me ei olla hirveän hyvissä väleissä. Täällä on koiran koppi. Nyt vasta kun sä tajusit ja mä sanoin, että se ei ole mulle se kun kalterihäkki siinä ja sillä kun mä suutun. Iso, mä otan snapin tosta. Täällä on ihan saatana iso koira jossakin. Jossakin. Se on jossain tuo kulman takana. Mennä kattoo mikä. Kattokaa mikä vitun koiran koppi täällä. Ei kun Allu laitetaan sinne silloin kun mulle ei makseta cashia. Allu pistetään tonne kun se alkaa runkkaamaan. Hakkaa kaltereet. Vittu mä tuun. Joo, kyllä. Siellä on sellainen, meidän toimistotädillä siskollani on sellainen American Pocket Bull. Joku pitbullin versio vai? Joo, se on sellainen hieman snadimpi versio. Onko se sekarotunen vai ihan ei, ihan se on real thing. Mikä? Pocket? Pocket Bull. Miten se kirjoitetaan? Pocket? No eli taskubulli. Ai Pocket Bull? Pocket se on siis pieni vai? Lausuinko mä jotenkin väärin tämän? Eikö sä ymmärtänyt mun ääntämystä? No pocket menikö tää nyt vähän niinku kirkkaamman piikkiin? Pocket bull. Okei, eli onko se pienempi sitten? Vähän niinku kääpiö villakoira tai kääpiö schnauzeri tai... No se on sellainen about polvenkorkkunen. Se pää on polvenkorkkunen. Eikö pitbullit on kaikki polvenkorkkunen? Miksi on sit poketti? I don't know. Onko se tasku? Se on aika iso niinku lajiksi. Laji yksilökseen. Laji yksilö. Joo aivan, eli kyllä. Hän on niinku hieman ylisyötetty. Alfa, kun on iso. Nimenomaan, mutta se on naaras. Alfa naaras. Mm. Eikö se on silloin, ei se ole alfa, kun se on se... Alfa naaras. Ei, mä menisin sanoa beta, mutta se on niinku down. Ei, beta, älä rupea semmosia. Ei tuu myötistä. Hei, tiedätkö mitä? Mä sain sellaisen idean, että meillä olisi vittu ihan vitun hyvä idea laittaa oma radiokanava pystyyn. Joo, unohda. Kuuntele. Oi jumala. Laitettaisiin oma radiokanava pystyyn, soitettaisiin siellä niinku musiikkia ja... Silloin kun me puhuttais ne puheosuudet, me ei puhuttais mistään muusta kuin vaan niistä, mitä on kirjoitettu tuolla palstoilla. Hei. Hei. Jos sä hoidat sen radioluvat meille ekana ja maksat sen, niin I'm in. Of course. Mulla on, joo. I have deep pockets. Onko sulla paalu? Deep pockets. Ai, sulla on niin pakkakuosis. Joo, double biceps. Yes, double biceps. Oli kyllä vain yksi single bicepi, mutta joo, radioluvat on hiippasen vaikea saada kuulla. Onko oikeesti? Niitä ei kuule jaella ihan jokaisesti. Mä en tiedä oikeesti. Mulla oli vaan yksi. Totta noin, anteeksi, mutta me oltaan kaksi jätkää kirkkonummelta. Mä haluan laittaa oma radiokanava. Joo, saataisiko me niinku radioluvat? Me ruvetaan höpöttämään pilluista, kulleista. Ette, heippa. Menisikö noin? Kyllä, niin ei ne päästäisi meitä sinne sisään. Päästäis me nyt sisään? Ei päästäisi vittu sisään asti. Ai edes niinku haastattelua. Ei vittu sinnekään asti. Oho. Me ollaan sen näköisiä jätkiä, että meidät pidettäisiin tyhmänä apinana välittömästi. Niin mutta jos käytetään sitä sun meikkejä, mitä säkin vedät naamassa. En mä käytä meikkejä, mutta leikitään, että mulla olisi meikkejä. Anteeksi, mies kosmetiikkaa. Leikitään, että mulla olisi meikit naamassa. Ei se poista sitä faktaa, että ootko ikinä meikannut? Me ollaan vähän isompia kuin ne laihelinit siellä. Niin voisi olla, että edelleen me oltaisiin tyhmiä apinoita. Eikä oltaisi. Mä en pidä itse nyt tyhmänä apinoina. Mennään poncho päällä sinne. No se kun auttaa sitä jotain. Sit päähän. Sitten sanotaan, että perustaa meksikolainen kanava. Mistä sä tiedät, että jos siellä on päättäjät, on jotain tietysti, lyylejä, ketkä on aina himoinut tietysti, vähän lihaksikkaampaa vartta. No. Ehkä vähän tuollaista käyrään kasvanutta. Ai ne sanoisin, että jos kuule, if you go down under, down under then can, I think you can rise. Sit onnistuu. Yeah. Sitten sä nuolet kynnysmattoa siellä, sit vanha ryys, saatana. Mä oon tehnyt lupauksen, että mä en enää ikinä nuole kenenkään muun kynnysmattoa kuin vaan oman naiseni kynnysmattoa. Vitu muff diveri, mä veikkaan, kun siinä vaiheessa... Kynnysmattoa, vittu mikä kuvaus, ei se ole kynnysmattoa. Siinä vaiheessa, kun sä sitä lerpahtanutta vanhaa lompakkoa alat nuolemaan, niin sä mietit, että vittu, ei tää on radiolupien arvosta homma. Se voi olla kyllä, että, mutta mistä sä tiedät, kuinka timmiä vehettä siellä olisi ollut siellä? Mä voin heti mulla kuvittelen niin kuin minihameen punaiset korot, tosi sellaiset gaselimaiset sääret, tumma verikön. Mä tykkään tummista naisista. No kuinka ollakaan, joo. Miten niin kuinka ollakaan? Joo. Perustele. No kun sulla on tumma. No niin, no se kyllä. Sä oot mutta... niin vitun ilmiselvä. Sulla on salainen fantasia blondeja. Sä voit oikeesti... Mulla oli blondi ja mä en digannut. Shut the fuck up, mä voin pelastaa sut. Sun naisessa voi blondata koska tahansa. Se on blondi
Mutta kun niin. Se brunnaa itse. No niin. Mut kun ootko pakottanut? Ootko pakottanut? Pakottanut hänet seksiin? En ei ole. Vaan laittamaan. En ole pakottanut häntä mihinkään. Kerran yritin pakottaa kyllä. Nyt en enää kehtaa sanoa tästä. Pitäisi soittaa ja kysyä lupa ennen kuin sanoo tästä. Oletko enempää. Sanonut, että allukonta pysyy kolossaan niin kauan kuin hiukset on vaaleat? En ole. En ole. Sitten tämä raukka väriäni tähän raivolla, että mä saa kyrpää. Ikinä kiristänyt häntä seksillä. Olen aina antanut, kun hän on halunnut. Okei, sä tykkäät Brunetista. Sulla on joku ihme semmoinen visio, että se radiolupien jakava auktoriteetti on. Joo, se on hyvän näköinen, pitkäsäärinen gasellinainen, ketä tota, ryhmä on hyvässä kunnossa. Nimenomaan haluaa sulta allukontaa. Niin, ja se olisi niinku ehtona sitten, että saadaan se lupa. Ja alluko. En mä jakele allukontaa kelle vaan. Se on niinku special harvinaisuus. Eikö me puhuttu tästä? Nyt se on vielä enemmän harvinaisuus, koska se on niinku suora ja suorat on harvinaisempi kuin käyrät. Ole nyt Mr. Vatupassi hiljaa. Vittu, se on... Tää ei tuu mun suusta. Se on kuulemma komea ilmestys. Voi herran jumala. No niin on sanottu. Eikö tästä ole jo puhuttu tässäkin podcastissa? Älä usko, mitä naiset hei, sanoo. Hei, jos sun nainen sanoo sulle, että vittu, sä oot vähän vinksahtanut, mutta sä oot vitun komea ilmestys, niin kai sä nyt otat sen kohteliaisuuden. No otan, mutta ei sitä tarvi ottaa vakavasti. Ei noita tarvi edes kysyä. Ai että anteeksi, neiti, olenko minä mielestäsi komea? No, mä sanoin joskus aikanaan naiselle, joka petti mun loppupeleissä sitten ja tuli avioero, niin hän kysyi minulta, olenko minä kauniina ne maailmassa, mä sanoin, että et. Suuttu ihan vitusta. No, en mä ne vittinyt valehdella. Ei, no joo, ei, miksi sanoa noin, että... Miksi sä heität tämmöisen kysymyksen, mihin ei voi vittu vastata, mitä muuta kuin olet? No, mutta naisethan sanoo, että onko mun pylly iso tässä. Kun ne laittaa jonkun mekon. Näyttääks mun pylly isolta tässä? No jotkut haluaa, että se näyttää isolta, jotkut niin, haluaa. Niin, no mutta anyway, silloin sä vastaat tietysti, että ei näytä niin, rakkaan. Mutta niin, mutta se ei, niin, sit sanot, vittu, mä reenon tarpeeksi. Pylly, nykymaailma erilaista kuin joo, ennen. Iso pylly on vähän niin kuin siitä tilanteesta riippuen hyvä tai huono juttu. Totta, mutta siis iso treenattu pylly on hyvä, mutta kun tiedät, se nykyään näkyy aika paljon sellaista, mikä on niinku vaan vedetty trikoon päälle, sellaisen höllyvää. That's not the thing. No ei, mutta kun on freddyä ja sun muita, mitä voi pistää päälle, niin... Ei ne sovi kaikille. Trust no me. Joo, mutta kyllä ne aika hyvin pitää kasassa. Joo. Hei, sitä varten on tehty. Tällainen välispiikki, mä käyn juttelemaan allukonnan kanssa. Ahaa, tuliko... Eli mitäs meillä on 28 minsaa ja eka pisu tulee? Joo, eli allulla on tämä kusiväli sykli tai tämmöinen niinku, tempo tässä kusessa niinku, aika helvetin hyvin venynyt. Et mä en tiedä, onko sen eturauhan alkanut olla paremmassa kunnossa. Ja tämä yksin puhelu on kyllä täysin ihan vitun tylsä podcast, jos yksin joutuisi tekemään. Tässä ei ole minkäännäköistä asiaa mihinkä suuntaan, mutta käykää pakkis, mikä snapchattiin tilaamassa ja Allu vielä ei ole, koittakaa pakkotustella mennä sanomaan meidän podcast-ketjuita Allu Snapchattiin. Niin ja Vatasen kanssa sovittiin, koska me tehtiin Vatasen kanssa kamppi Snapchatin kautta, että jos tulee tarpeeksi pakkotustolle mun ketjuun Mike ja Vatanen videolle kommentteja, niin me tehdään yhteinen video PTV-kymillä ja se tehdään, koska niitä vastauksia tuli perkeleesti. Ja Allu lorautti sinne taas desin verran kirvelevästä kyrvästään. Virtsaputki aivan punotta. Vehe on kuule niin hyvässä kunnossa, se on elämänsä tikissä tällä hetkellä. Vittu mä kylvin kuule niin viime yönäkin Niina, että jössä sen on vähän aikaa kylvänyt sillä tyylillä, kun vedettiin eilen. Puhuuko sä seksistä sanalla kylväminen? No onhan se vähän niin kuin siementä. Niin no sanot kyntäminen tai kairaaminen vie siihen. Kylväminen, siettäminen. Se on vähän, miten sen ottaa, mutta jos kato, kun isolla kairalla painaa, niin kyllähän siitä aina niin kuin jälki jää. Voi vittu, mitä touhu. Tää on just mulla sitä, tähän, mitä täällä on tilattu, niin sitä, no niin. Tää meni taas tuota. Ei se vielä haise. Mä joudun taas kohta levittelen. Ei se vielä haise. Miten pitkällä tää pullava? Se ei halu tulla. Mä vedin koko pullava jo. Vittu, veditkö oikeesti? No. Onko sulle sä oot ollut joskus aika paksu. On ollut. Paljon lihavahko. Paljon sä painat parhaimmin? 117. 117 kiloa tohon varten on kyllä, paljon. Kyllä, se on paljon. Oliko tukala olla? Oli, alaselkä puutu kävellessä. Eli se on ihan normaali, että alaselkä sattuu ihan vitusti. No puutu joo. Joo, eli nukkuessa sattuu ihan vitusti itselläkin. No se riippuu vähän sängystä ja patjasta, että ota kovempi patja, niin auttaa. Lattialla nukkuminen on kaikista parasta melkein selällä. Ei, rangalla. Mukaan mä nukun kyljellään, niin Joku vesisänky on siellä helvetti. En mä tiedä.
Mä avasin haarani sinulle. Ja haarat aukee. Kyllä mie anna, jos sieltä. Allukonta sieltä kurkkailee. Mie anna, jos sieltä. En anna kyllä, vaikka ottaisitkin. Joo. No niin, lähdetäänkö nosteleen? Nosteleen, lähdetään nosteleen. Mie nostelen, sie ostelet. Mitä sä Audin nostelee kanssa? Mitä? Joku Audi tuli. Ei, se lähtee ensi kuussa työn alle Saksassa. Ui vittu, mä oon hintun verran kateellinen tuossa ostotyylistä. Mä kuvittelen sen niin, että siellä ne saksalaiset, eikö se menee, tuossa kotona. Ne saa tilauksen siellä. Joo, niin sitten, okei, no on. Nyt tehdään Miken autoa Suomeen. Ja siihen sellainen tunnarimusiikki vielä siihen. Se on vähän sama kuin Rocky Balboassakin. Niin, ne on ihan vitun ylpeitä siitä, tekee Miken autoa. Kyllä. Ne puhuu taukotilassa, kun kenen sä autot, että Miken autoa tehdään tänään. In your dreams. Ollaan vanteissa nyt. Nyt meni jo vähän liian. Älä nyt, mä elän tässä mielikuvassa. Että siellä on signeerattu moottori. Ei tää. No, mä oon sitä mieltä, että farkut on hyvin epäkäytännölliset. Joo, niinhän ne on. No ilkeitä ne puristaa palleja, niissä hikoo perse. Joo, jos meni se tulla siihen hikoo perse kohtaan. Joo, mutta naiset tykkää. Senkin olen huomannut. Etumus, kun pikkasen pullottaa, niin. Emäntäni on ollut kovasti perseessäni kiinni näiden housujen ostamiseen. No niin, eikä kannata sitä pitää. Ehkä se korostaa mun hommaa, että himmaa vie farkkusortsit. Farkkusortsit on vittuun kova. Ja sellainen napapaita. Just semmoinen napapaita. Ai vittu, että olisi koma ja valkoinen tukka. Se olisi kyllä makee. Sä oot ollut blondi joskus. Olikö kusen polttamat hiukset, joo. Ei sopinut sulle valokuvasta päätä. Eikä sopinut, joo. En tiedä mikä ideaali, mutta näin tuli tehtyä. Joo, tuli. Nyt mä oon musta. Sä oot black. En ole ollut. Black is all the way. Oma väri on niin vammaisen sekamelska ruskeita vaaleita, että mä pidän tämän mustana mieluummin. Milloin viimeks katot pornoa? No eikö sä aina kysy tämän satansa? Milloin viimeks katot pornoa? En vittu muista. Etkö ole pikkasen kattonut paljalta pimppejä? En kattonut paljalta pimppejä, katsoin yhden kerran semmoista, että miten noin muut naiset ottaa poskeen? Sen uteliaisuudesta vaan katsoin, että miten nuo muut ottaa poskeen. Uteliaisuudesta katsoin, että vittu mitään vitun amatöörejä. Kun, tää oli Mintulle terveisiä sitten varmaankin. En tiedä, mutta siis amatöörejä. Sano niin. Mintulle terveisiä. No niin, tuli asia. Ihana nainen. kun sä katsoit joskus aikoina, oot kattonut pornoa, niin minkälaista pornoa sä katteit? Ei nyt puhuta mistään eläinpornosta ja miksi sä otat aasipornon tähän? Mulla jotenkin tuli mieleen, kun mä ajattelin sua, mutta. Ai, että no eikö mulla olisi sit himas aasi? Ei välttämättä, jos sulla on vaan niinku fantasia sitä kohtaa. Vaikin fantasiat on hyvä niinku käynyt. No enkä mä olisi Korkeasaarissa vähän väliin. Mistä vitusta mä tiedän, mihin tuo Audi parkkeeraa iltasi? Ei vittu. Mä en ole ihan varma, kellä se fantasia nyt on. Siihen fucking high kysymykseen. Minkälaista pornoa sä kattelit? Menikö se ihan laidasta laitaa? Aika sekalaista. Kuka jumalauta tuo poraa seinän läpi? Tuolla on jengiä tuolla. Kuuluuko? Ei se varmaan kuulu. Pitäisikö me laittaa ovi kiinni? Voi mennä vuolla ihmiset. No ne on taas oven takana kuuntelemassa, tiedätkö se lapastelee siinä? Vittu, niitä kiihottaa me jutut joka kerta. Sun pitää erottaa perse ja pyrstöyskä. Ei. Kun sun perse haisee. Ei voi haista, kun mä tulin suihkussa. Ei ja. Mene sä tonne vitun häkkiin kohta vaan tumputtaa. En mene, kun mä edelleen voi. Joo, laidasta laitaa, jos mä katsoin silloin aikanaan. Mä en ikinä ole sitä varsinaisesti katsonut sillain suuremmin, kun mä en pidä pornossa sillain. Eli kun sä lapastelit, niin sä et katsonut pornoa, vaan sä katselit Anttilan kuvastoako? En muista, mutta tietääkseni ehkä vitsi, nuorempana on voinut katsoa alusvaatit kuvastoa lapastelua. Vittu, mä oon useammat kerrat vittu tahrannut Anttilan kuvasta. Itse asiassa mun aikaa oli pornolehdet vielä kova juttu. Taisin katsoa oli, sen, oli, niin oli, mutta eihän niitä ollut katsoa. Silloinhan oli vittu sitä Anttilan kuvastoa. Eihän mä mitään nettiä voinut katsoa, mutta siis niin kuin eikä VHS, tietenkin vittu himas, niin meet olohuoneeseen katsoa. Ei onnistunut. Niin. Ne piti hiljaa, kun mulla. Joo, kun te lehtiä sai joskus sai niin kuin jonkun kaverilta ja sitten siinä oli. Frendit antoi lehtilainaa, niin se oli vitun sivut liimautunut kiinni. Joissakin. Kun se tajusi, niin kuin, että mitä siellä on vielä välissä, niin varmaan vähän sille, että vittu mä välttämättä haluan avata tätä. Täällä ei varmaan ole purkka tänään. Okei, mutta siis sä et ole niinku runkkaillut niinku tavallaan nykymaailman aikaa. Kattonut niinku pornoa tuolta netistä ja lapastellut. Ei niin, musta vähän tuntuu, että se on aika niinku yli käytettyä ja semmoista. Ehkä inflaatiota kärsinyttä. Että. Mut se on äärimmäinen. Siis täytyy sanoa, että nyt mä oon ollut innokas pornon käyttäjä aikoinani myöskin, mutta nyt en ole vähän aikaan katsonut pornoa ja eilen ja tänään katsoin pornoa. Mitä sä katsoit silloin?
Onko täällä toimistossa porno? Joka puhelimesta vai ihan tietokoneelta? Eikö tuosta tietokoneelta äänet silleen vähän hiljaisena, ettei nuo naapurit kuule. Pitäisikö meidän pistää tuossa nettiin päälle katsoa tuosta pornoa? Tosta mä en tappaa. Uskalla sun kanssa, koska todellakin mä menisin tulla tähän. Se oli tosi kiihottavaa. Eli mä kiihotuin. Siis ihan siis silmämääräisesti. Siis mä kiihotuin. Pornon kattomisen. Joo, mä kiihotuin ihan niinku mulla kohtaa eteen. No mut vittu, ihan oikeesti. Rupis keulimaan siinä. Joo, rupi ahistaa lahkeessa. No mikä siinä stimulantti oli? Niin kuin, oliko se niin kuin nainen vai nainen ja mies vai? Ei, mun täytyy vittu, tää kuulostaa vittu hassu, mutta se työntyminen. Siinä kun iso meisseli menee niin kuin naiseen sisälle, niin siinä oli vittu, mä en tiedä mikä siinä oli, mutta se oli niin kuin äärimmäisen kiihottavaa. Kiihottiko se enemmän se meisseli vai se nainen? Ei, vai se vaan tilanne? Se työntyminen, se prosessi. Ahaa, okei. Okay. Siis tavallaan niin kuin naisen aukkojen repiminen, raastaminen ja vittu työntyminen. Menikö tää nyt tarpeeksi yksityiskohtaisesti? No mitä sun nainen tykkää tästä, että sä katsoit pornoa? En mä usko, että hän kovinkaan pahoillaan tästä. Mä luulen, että hän katselee itsekin välillä. Terve, parisuhdehan ei varmaan tuosta nokkiin otakaan. En mä usko. Niin kuin mä sanoin, mä luulen, että hän välillä saattaa tiirata ihan itsekin. No, en ole ihan varma. Ja jokaiselle se suotakoon, jos tykkää pornoa katsoa. Jos suotakoon. En tiedä. Mä oon aika mustasukkaista sorttia, että jos rupis mulle sanomaan, että kattelin vittu neekeri kullia siinä ja vittu kiihotuin vittu pilluvalahti märäksi, niin saattaisin sanoa, että nyt pikkasen hiljaa. No joo, mutta se on ehkä semmoisia fantasioita, mitkä on sitten niin kuin ei todellakaan johda oikeaan elämään, eikä ole välttämättä mikään silta oikeaan elämään. Ehkä ne on vaan täysin absoluuttisia fantasioita, vaan että ne ei välttämättä meinaa, että haluaa ruskeata kullia. Ei, se on kyllä totta, mutta varmastikin moni nainen haluaisi kerran elämässään kokeilla sellaista niin kuin aasin kannatinta. No en tiedä, en ole kaikilta kysynyt, mutta jokainen, ootko joka kysynyt, sanoo, että liian hiljaa, se on hyvä. Eli siis sä oot kysynyt naisilta, että haluaisitko kokeilla oikein kunnon vittu? Kaikilta, ketä on kysynyt ikinä koskaan missään, niin kaikkien mielestä liian iso ja hyvä. No vaan, ne ei ole kerrannut myöntää. Mä en ikinä usko. Niin mä oon vähän samaa mieltä, että ne ei ole kerrannut myöntää. Niin se varmasti on. Ja. Mutta onko ne ollut sun emäntiä vai onko ne ollut sun kavereita? Ihan siis kaikki kertaa mä oon ikinä ollut puheesta tuosta edes. Kuinka monen kanssa sä oot ollut tällaisesta puheessa? No varmaan aika monen kanssa niin ylipäätään. Voiko tällaisesta puhua niin kuin ihan naisten kyllähän kanssa? Kyllähän naisten kanssa voi puhua seksistäkin. Niin, että halusit se, että suhun työnnettäisiin tuosta käsivarren paksusta niin, mustaa melaa. Mä nyt puhun tuosta, että halus vaan siitä ylipäätään sitä niin kuin miehen kalun koosta, niin jos niin, mutta sen yleismaailmallinen keskustelu tulee naisten keskustelu, ihan sama vittu, me ei nettiin voi katsomaan niitä. Kaikki naiset sanoo, että koolain väliä. No vittu, eikö se ole väliä, se on 5 senttiä, onhan koolain väliä. No niin, totta. Niin, me ei tarkoita, että se tarvitsisi olla vitun iso, mutta koola on ajattelen, väliä. Miten ankeeta olisi, jos olisi 5 senttinen kulli. No, kun sille onko se mikropenis? Kun sille ei mitään voi, niin olisi se tietenkin tosi vittu. Olisi se vittu ankeeta, vaikka sille mitään voisi. No ehkä nekin on sinut sen kanssa sitten. Ja ne vitun marjat, ikinä ei tule ole sinut vaan ehkeensä siis joku kanssa. Voi hyväksyä sen, että tällä nyt ei vittu mitään voi. Ja asia kun on näin, niin yritetään mennä tällä. Ehkä se on järkevin tapa se on reagoida. Ehkä, se on ehkä tervein tapa reagoida, mutta mä luulen, että ne jätkät vittu itkee nurkassa yksin. Pinsetillä onanoi itsensä uneen. Totta kai niitä vituttaa, eihän se nyt ole, mutta ainahan ihminen on tyytymätön itsensä jossakin joltakin osin. Toistaiseksi on meillä alfoilla. Meitä on siunattu isolla kädellä. No olisahan se tietenkin elämä sillä lailla semisti perseestä, että sä joutuisit pelkäämään aina, kun akti tulee uuden kanssa, tai että kaatuuko tää tähän nyt? Niin jos ajattelepa, niin mä ajattelikin, että mä en ajatellutkaan sitä noin, että tosiaan, että sä et olisi riittävä. Niin, tai sitten, että tosiaankin sut naurettaisiin niinku pihalle, niinku no, stagelta. Ei kukaan nyt ole nauramaan, mutta se, että sä selkeästi huomaat siitä, että nainen ei siitä saa tarpeeksi. Miksei joku nainen vai sano, kun sä vedät housut kinttoon ja niinku sanot, oh baby, I'm going in. Ja sitten sen jälkeen sä, no you ain't going in. No, varmaan joku nainen voi sanoa, että ei vittu tolla, no, et tuu mun harra väliin. Ei kai kusipää saa olla sanoa, koska se ei varmaan sillä hirveästi damakeen saa aikaan, niin. Ei, mutta jos ollaan yhden illan suhteessa, tarvitsee varmaan kovin paljon. Okei, jos toinen nyt tulee vittu, että mulla on herpes kullin päässä, niin sit voi sanoa suoraan, mutta sanoin niin, että mikä toi nööli tossa on, se on herpes. Onko sulla ollut ikinä sukupuolitauti? Ei ole ikinä ollut, onneksi. Onneksi? Oletko käynyt testeen susesta? Olen käynyt ja mä oon suojannut itseäni kyllä. Sä oot itsesi suojannut aina? Aina, ja todella. No mä hölmöilykin, mutta silti mä oon testannut itseäni, mä oon ihan fine. Niin, eli sä et ole aina suojannut itseäsi? No tyhmyyksiä on tullut tehtyä joo, mutta onneksi ei käynyt mitään. Toden totta.
Et se on vähän vittumaista, että saa joku. Sitten saa sen lottovoiton, niin morjens. Kuvaile mulle se tilanne. Mä oon vähän utelias tässä, varmaan vähän henkilökohtaisella tasolla, mutta kuvaile mulle nopeasti se tilanne, kun sä oot lämmitellyt sen emännän, on tällainen yhden illan suhde, ja ollaan sängyssä, ja akti on just alkamassa, mutta kortsu pitää laittaa päälle. Eli siihen tulee se hetki, että hei, nyt kortsu päälle, niin what happens? Koska itselläni, omassa mielessäni, se tuntuisi hyvin kiusalliselta. Odota hetki. Mä laitan tämän kuen päälle. Odota hetki. Mielestäni se tuntuisi hyvin kiusalliselta. Se, mitä sä teet sen, niin sä menet siihen eteen. Sä heität sen kortsun tytön rinnalle. Okei. Eli sä menet alfana niin kuin tästä läpi. No, eli osaat you do it. Do it right. Se voi toimia esileikkinä myös. Niin, joo. Okei. Eli siis tavallaan se ei ole sellainen niin kuin käännyt ympäri ja mä laitan tän kumin päälle. Tarviiko sä nyt vittu tehdä numeroa tuommoista asiasta, hei, mennä pilaamaan sitä fiilistä? Hei. Se oli vähän pakollinen. Mä olin utelias, mä en ole harrastanut irtosuhteita. No joo, mutta todellakin silloin, että käyttäkää kumia, hyvät ihmiset. Käyttäkää. Rubber on. Yeah, kumi on hyvästä. Mikä takia kaikilla tangolla oli ja siis romaniäänillä ja tällaisen mustalaisen. Niin Vibrahan on ihan sama, onko se romani tai Niin, mutta se heti kuvastetaan mustalaisiin, kun tulee. Ei se ole, että sä voit vibra heittää. Älä viitti, jos joku sulle sanoo. Ei ole, kun se tulee on. Varmasti manne mieleen, kun se. Ei ole, ainoa minun se tulee, jos se näen. Sä voit olla näin. Sano, että sä kaipaat. Mut sit sä voit olla, sano, että sä kaipaat. Vittu, nuo jätkät nauraa tuli ihan saletisti. Siis mannella ei ole tämmönen, vaan mannella on tämmönen ääni. Painepaino on vähän erilainen. Siitä se tulee. Okay. Leif Lindgren ja kumppanit. Respect. Leif Lindgren on itse asiassa mulle sukua. No, kaikki on tosi. Saadaan sisäsiittosta porukka. Nimenomaan. Olette tullut joskus semmoinen 10 laumalla tänne, siitä on kaikki. Niin, mä oon, että tossa on yksi perhe, tossa on yksi perhe, tossa on yksi perhe. Me ollaan kaikki toisillemme sukua. Niin, ja onneksi et ole tappanut kaikkia toisiaan sukuja. Mutta ajattelepa, silloin joskus aikoinaan, kun me, siis mustalaiset asu metsissä, niin me ei vielä tapettu toisiamme. Mutta sitten noin 60-luvulla, kun me päästiin asumaan niin kuin asuntoihin, niin sen jälkeen meistä tuli ylimielisiä. Me ruvettiin riitellä keskellä. Me tapettiin omiamme. Ja sitten tuli verivihoja. Hyppäsinko aiheesta toiseen? En tiedä, mutta mannet on mun mielestä vitu hauskaa jengi. En mä sillä niin kun mä tuosta Puotilasta mä kävelin parkkipaikassa, ja metron ovien edes tulee. Tulee yksi sellainen kukanpoika sen kanssa, siellä naiset oli releet päällä, oltiin niin vittu riikin kukkona siellä. Ja tulee siitä niin, no hei. Oot siellä menossa kaupunkiin? Otat siellä minut kyytiin? Ja mä sanoin, että olen mä menossa. Mutta noin niin, kun meillä on rahaa, niin voidaanko tulla kyytiin? Mä arvasin tämän. Ja mä sanoin, että no kuule, siinä on metro, että hypäkkää sinne ja koittakaa päästä ilman tarkastusmaksuun. Ette te maksaa sitä kuitenkaan vittu, vaikka saatte sen. No se on totta kyllä. Ja hän sanoi vaan, että oi kiitti moi. No, hän ei yhtään ruvennut siihen haittamaan. Kuule siihen valkolainen! Ei alkanut keklu heilumaan. Mie tuikkaan siihen minun kekluun. Niin, hei hai, siihen vallesmani, tuo mies juoksee pakoon minun puukko selässä. Niin, nimenomaan, palautat sen puukon pois, niin. Ettei varasta sitä. Se on heimo veljen puukko. Joo, kaikki mustalaiset ja romanit ei tarvitse vetää poroja kolviin. I'm cool with you. Joo, eikö siis meitäkin on monen juna. Meillä on just niitä, ketkä iskee sen puukon siihen lapojen väliin, ja sitten on niitä, ketkä ei iske sitä. On ihan niinku tällaista niinku normaalia porukkaakin. Mutta sitten on paljon siltä väliltäkin. No joo, niin kuin löytyy joka kansanryhmästä varmaan kusipäät ja mukavat tyypit, että ei mun sillä lailla, että ne on aika harmittomia, vaikka ne vähän häröjä onkin. Meitä on moneen. Vähän niin kuin spurkut, ei sitä oikein sillä harmi, vaikka ne on vähän outoja. Ja sä vertasit just tällaista etnistä vähemmistöä tuollaisiin niin kuin spurguihin. Tämä oli aika kova. Niin mähän on rasisti, mutta mitä mä nyt on näin puhunut, kun mä en ole rasisti. Teidän nähnyt toi syyllinen ilme, toi koiranpentu ilme, mikä oli äsken. Sä näet niin kuin aina sekunnissa musta joku vittu hirveän syväluotava ilme. Siellä oli huomattavaa katumusta. Viimeksi mä olin niin kuin ylpeä jostakin. Sekunnissa mä, oli ilme. Mä en muista enää edellistä. Joo, no kun mä sanoin, että mun orgasmit on brutaalia, niin yhtäkkiä se sekunnissa mun ilme oli muka muuttunut ylpeäksi. No, ja no, nyt sekunnissa mun ilme oli sekunnissa ääni vittu koiranpeitä. Kyllähän sä nyt voit aistia ihmisen kasvua. Pitäisikö sun mennä hei tonne poliiseet töihin sillä lailla, että valehtelee, kun toi tyyppi. Katsoppa sitä. Joo, valehtele. Ei mä en usko. Tuossa on selkeästi pelkotila nyt päällä. Onko sulla rikosrekisteri? Mitä mä tommosin sanoisin vaikka koriski? Ei, kun mä vaan kysyn, kun tuli mieleen, että pääsisikö poliiseksi töihin. Mä en pääsis, mulla on.
Minä olen tuomittu rikollinen. Oletko? Olen. Aika hurjaa. Minut on tuomittu ehdonalaiseen. Jumalauta. En mä nyt tiedä, onko tuo mikään rötöt niinku rintaa röhömälle. Jaa, semmoistako. Tässä just lausuimme mikrofonit kiinni, tunnustimme omat syntimme ja pyysimme anteeksi. Allu oli tossa kaupoilla, mä olin rippikopis. Hakkas kaltereita tuolla. Joo. On pienet lusiniset tähän väliin. Olen onanoinut kerran. Kyllä, kyllä. Mutta että nuoruus on se aika, kun täytyy tehdä tyhmyydet. Ei enää sitten niinku aikuisena vanhempana. Että se on done that, been there. Se on paras se, kun olla vanhempana, kato, kun uskottavuutta päästä pakoon. Ei, koska sulla on elämä jo vanhempana, sä et halua viettää sitä kaltaisesta. Niin, suurimmalla ei elämää vittu ole. Se menee 30 jälkeen se elämä vittu. Ei. Siinä meni elämä, tuleeko seuraava, koska siinä ei tää puhuu ihminen, ketä on plus 40V ja kaipailee nuoruusvuosia. 41 ja näyttää niin 31-vuotilta. Plus 40V silloin. Revi siitä. En mä revi, se on niin. Plus 40V. Ja ne, jotka sanoo, hei. Te kaikki, jos ette kuole, tuutte olemaan 41V. Sä kaipaat niitä menneitä nuoruusvuosia. Totta vitussa mä kaipaan. Kuka haluaa vanheta? No en minä tiedä. Mun mielestä se on aika sellaista charmikasta ja sellaista niinku arvokasta. Toi on ihan paskapuhe. Viisaaksi tulevista. Ihan vitun paskapuhe. Sä oot vaan käsittänyt sen väärin. Mä olen nähnyt, kun sä oot charmikas 80. Ei, 80 on jo niinku elämä ehtoa puolella. Kyrpä lopetti seisomasta 20 vuotta sitten. Ja... Ei, siihenkin varmasti löytyy vehkeet. Vittu, siihen aikaan, kun mä oon 80, painetaan nappia vaan, vittu, mikä on tuossa ranteessa. Ja joo, Allu vetää strapperin kanssa tuo ympäri. Allukonda nousee pystyyn ja joo. Siellä on painelmavehkeet perseessä. Joo, ainoa, mikä se on kiinnostaa sen jälkeen, on vittu, onko eturauhanen räjähtämässä nyt vai ei? Mulla tuntuu, että eturauhanen on viilattu ja höylätty pois siinä vaiheessa. Ootko muuten nähnyt, miten se toimitetaan se viilaus? En muuten tiedä. Mennään vittu munasta sisälle. Onko se pakko mennä munasta? Mun mielestä käsittää, mä oon nähnyt... Onko se lyhyin reitti? Joo. Ja sit mennään, siitä höylät, työnnetään joku vitu sondi sisään ja vittu. Eikö ne voi... kerran pistänyt sondi sun kullista sisään jo? Ei. Sä kieltäydyt siitä? Katetrista puhutaan. Joo, kieltäydyn kohteliaasti, kyllä. Ei, minun kulliin ei ole työnnetty mitään. Mutta se heilutteli sitä sondia kuitenkin sun edes, että hei, arvaas mikä menee nyt. Mitä jos vähän ottaisit? Otan nyt! Lammatti jännätän tonne reikä. Ei se satu. Yksi ilmä se. Ihan hirveitä kokemuksia. Mun täytyy sanoa, että mun elämä on tällainen värikäs ollut. Mä tykkään kyllä, että on ollut värikäs. Siis mikä mua ei merkitse elämässä kuin se, että se on vittu erilaista. Vittu. Ja sen jälkeen vasta tuli erimalaista. Tuo sana erilaista. Vittu tuli tuohon niin kuin sen vahvana. Sen ei pidä olla neutraali tasapaksua kuraa, vaan sen pitää olla yllätyksellistä ja erilaista. Elätkö sun unelmaa? No en täydellisesti lähellä. Mutta aika lähellä. No pyrin rakentamaan unelmaa. Mä kuolen ennen kuin mä saan sen. Niin kuin mä sanoin, ai niin, sä olet Mr. Perfect. Joo, mutta kyllä mä aika hyvin oon homman järjestänyt. No ei, täytyy myöntää, jos mies tilailee vittu. Laittaa Audi alle käsky, että rakentaa Mikelle Audi. Ei mä tarkoita sitä rahaa, vaan sitä, että mä oon työllistänyt itseni ja mä oon tehnyt harrastuksista tuunin. Niin, ja löytänyt myöskin ilmeisesti ihanan naisen. Kyllä, erittäin ihanan. Puhutaanko ihanasta naisestasi hetki? No puhutaan nyt sitten. Kuinka pitkä hän on? 172 taitaa olla. 172, aika pitkä sentin nainen. Sentin minua lyhyempi, vai oliko saman pituinen perätä? Okei, annatko hänen käyttää korkokenkiä? Annan, jos hän haluaa. Käyttääkö hän? Ei käytä juuri, ainakaan mun aikana ole käyttänyt, mutta ehkä ne on vähän tommosia niin juhlajutski. Okei, ootko saanut sellaisen käsityksen, että hän on käyttänyt entisessä elämässään ennen sinua? En ne ole tiennyt, kun en hirveästi korkokenkiä ole nähnytkään. Okei. Kai hän käyttää, sitten hän saa käyttää, mä oon lyhyempi. Tuntisitko itsesi pienemmäksi hänen rinnallaan jonkunlaisen alemuuskompleksin? En ne ole pienempi, mutta olen lyhyempi silloin. No lyhyempi onko pienempi? No, se katsoisi päälakeasi 10 sentin koroilla. No jos mä painan 30 kiloa enemmän kuitenkin. Niin... Ei, siis ajattelepa sitä, se voi olla aika hassun näköistä, vaikka olisi tuollainen iso mörökölli kuin sinä, mutta kun pusutilanne tulee, niin naisesi köyristää itsensä alaspäin. No siinähän kohti köyristää, sinun huuliasi. Minä siihen kuole sitten. No ei. Uusilmäkin näkee, että siinä on korkokengät. Ja jos nyt ei näe ja ajattelee, että onpas hassu nainen, kun on tuollainen pieni mies rinnalla, niin sitten hän ajattelee niin. Hmm. Mua ihan vitusti kyllä kiinnostaa, jos joku kelaa niin. 172 on kyllä, se on pitempi kuin olisiko mun. Olisiko se mun pituinen? 172. Mä en ole nyt kysynyt tarkalleen, mutta ei. Mitäs pitkä sä olitkaan? 173. Mä oon 174, eli mä oon tässäkin kohtaa hieman pitempi. Sen, minkä pituudes häviää kyrväs voittaa. Niin se varmaan menee. Ei oo lahkeen pituudesta nyt kiinni, nyt puhuttiin varresta, miehen varresta. Yeah, baby. No,
No niin, hyvä. Ai siellä alkontaa. Käyttääks hän stringejä? Vain ainoastaan stringejä. Vain ainoastaan. Mä oon siis juuri opin, peukut että, tälle. Juuri opin, että hot bandsit no fucking ikinä. Peukut on tälle. Karvaiden keskustelun kautta opin tämän. Eli hän myöskin ei käytä siteitä, vaan hän käyttää tamponeja. Joo, ilmeisesti stringejä ei voi mitään siteitä. Mun mielestä stringejä ei pysty käyttämään siteitä. Kyllä. Eli hän on tamponitavaraa. Joo, ja et sä tiedä siis Suomen emäntäsi mensutarvikkeita. Meitä löytyy niitä lähestulkoon mistä tahansa. No mä en ole ihan varma, onks mun niinku tarvetta puhua hänen niinku menstruaatioista. Ei, mut kuhan minähän tässä kyselen ja vastailen oman tuntosi mukaan. Ei mua sillä lailla kiinnosta. Mä tiedän joka kuukausi ja that's it. Sen verran minäkin tiedän. Ainoa, että hän tulee tosi kärttyiseksi ja herkäksi silloin. Se on muuten kumma, miten naiset tuleekin, mutta se on nyt se hormoniheittely. Hormoniheittely ihan pirusti. Lyödään sulle 3 kemmiä testo, katsotaan, miten sä käyttäydyt. Mun eturauhanen räjähtäisi. No niin, ja räjähtäisi varmaan pääkin. Mutta et sä nyt, mä en tiedä, sä et ole hirveästi varmaan seurannut mun tekemisiä, ei mitään uutta. On katsellut sun hassuja videoita siinä autossa. Sä varmaan tiedät, että mulla on tällainen painonnousukausi menoillaan. Ja se on tällainen kasvupyrähdys tässä. Eli tällä on nyt hetki, niin kuin, tällä hetkellä on settiä niin kuin aika lailla hyvin. Okei. Koneessa. Joo, et sitten uskonut mua, vaikka mä suohan vähän toppuuttelin. Ei, kun mennäänkö tuolla. No niin, just joo. All the way. No. Niin, jos et kerro mulle, kun mä haluat tietää, miten tyhmä sä nyt taas on. Ei, kun mä sanon vaan, että siis se Pimpendaali, niin se on jatkuvasti mielessä. Mutta siis, oliko toissapäivänä vai sitä edellisen päivänä, mulla oli niin kovasti pimppi mielessä, että mä aloin sössiä mun töitä, tekemisiäni, koska mä tekstailen koko ajan mun emännälle. Kuinka mä panisin häntä ja mitä mä teen, kun mä hänet näen ja bla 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 bla. No, toi on hyvin tavallista. Niin siis on ihan niinku settiä, kun on... Ihan normaalia, kun testot on tasolla, että se... Ei ne tarvi olla siis, en mä tarkoita, että pitää lyödä useampi milli sitä. Mulla ei pitkä aika ollut testoa näin paljon. Mut niinku, niin, no kyllähän se oireilee sillä, että sulla on oikeasti kierroksella se pää ja kulli. Pää ja kulli. Niin. Ja kun se kulli alkaa viemään miestä, niin siitä tulee harmia. Niin, nyt indeed. Niin siinä kävi. Silloin, se on aika harvinaista niin kuin mulle. Joo, mutta se on sivuvaikutus, mutta se on kuitenkin ihan siedettävä vielä. Kun kävisi niin päin, että joku treeni vetäisi sut kokonaan lipidon nollaa. Niin. Ennemmin ottaa sen hullun panetuksen, kun sitten että se menee sen nallien pala vaikka tunnin painaisi menemään. Mutta sitten että se seksuaalinen turhautuminen. Tiedätkö se sellainen, että vittu sä voit luukuttaa menolle vittu. Hei! Haisie musta mies, runkaa. Mihin runkaa? No runkaa. Siin tuloo hiki. Lähetään runkaaneen. Lähetään. Nyt meni. Ei lähetä tuon. Ei lähetä runkaa. Kyllä mä suosittelen jokaisen panon välissä vedät yhden varmi. No sä helpotat olos sinä. Ei, kun mä oon sopinut naisen kanssa oikeesti, että kaikki niin seksuaalinen tapahtuu. Tää on yhteinen sopimus. No pistä myöskin hänet runkkaamaan. Mutta ei se oo tässä. Kello 12.30 mä syön tossa mun vittu annokseni ja sit mulla on kauhea... No, ota FaceTime-puhelu hänen kanssaan, runkkaa hänelle sen kautta. Hei, interaktiivista seksuaalista käyttäytymistä, toi olis vittu kova. Riktiin on sos nykt nyy, tuskaan ringatit ei. Hei, toi oli hyvä. Sehän ei olisi tavallaan niinku yksin runkkaamista, kun ei se olisi olis, siinä niinku linjalla. Niin arvaa, kattelisiko hän sitä. Ei. Joo, kyllä mä täällä katon näppöt. Vittu, ihan varmaan tsekkaisit. Mä niin kympillä luota mun emäntä. Ei kiinnostais yhtään. Se olisi pillumärkänä siinä. Naiset ei kiihotu sillä lailla miehen elimestä kuin mies naisen. Varmana kiihottu. Ei kiihotu samalla tavalla. Tästä, usko nyt taas mua tässä, niin tää käyrä suora juttukin, mä tiesin senkin. Voi vittu, kun minä otan vehkeni esille. Joo, mutta sulla on yksi vitun otanta. Niin on. Joo. Mutta se toimii siihen yhteen. Joo, mutta mä sanon sinulle fakta nyt. Naiset ei kiihotu samalla tavalla visuaalisesti kuin miehet. Ei mä nyt puhu lerppakullista, vaan jos kulli seisoo, niin joo, kyllä se on naisen mielestä kiihottavaa. Ei. Voi olla, mutta ei samalla tavalla kuin miehet. Miehet on voi visuaalisia. Voi vittu, nyt missä mun puhelin on? Miehet, missä mun puhelin? Tää otetaan yhdellä selville. Varmana naista kiihottaa seisova iso kulli. Ei samalla tapaa, mitä miestä visuaalista. Miehessä ei tarvii edes mitään viitteitä vittu seksuaalista kiihottumista, kun mies kiihottuu visuaalista naisesta. Suomalainen mies. Kuunteles nyt tämä, että tulee faktaa. Normaali mies on visuaalisti niin vitun pois luotaan työntävä kasa pelkkää vitun ihraa.
Siinä on muotoja. Miehessä ei ole mitään, mikä naista voisi kihottaa visuaalisesti. Naisella on rinnat ja perse, jotka on tämmöiset, mitkä on primitiivisiä juttuja. Me puhuttiin seisovasta kullista. No, ei ihroista. Et sä vittu nää sit. Sulla on vaatteet päällä. Mies pystyy kihottumaan visuaalisesti naisesta katsomalla hänen persettään. Nainen hei, ei ole sama tapa. Back up a little bit. Hei. Me puhuttiin Allu runkkaa, Allun kyrpää. Ja mun emäntä kattoo sitä videopuhelimella. Ja sä sanoit, että se ei kiihottu siitä. Se sanoo sulle, että se kiihottuu, mutta se ei välttämättä globaalisti pidä paikkaa. Universaali juttu ei ole. Mun nainen kiihottuu siitä, kun mä runkkaan. Älä murra mun pilvilinnoja. Sun nainen voi kiihottua siitä varmaan, että sanot, että sä runkkaat, joo. Mutta yleisesti. Kun se näkee sen nöllin ja kun Esari menee edes takas, se tykkää. Tiedätkö sä, mitä noi naiset saa somen kautta? Ei mun elämä. Järkyttävät määrät seisovien kullien kuvia. Ja se on naisille, se on kuvottavaa. Hei, mutta nyt on ihan pakko kysyä, ne ketä ei kiihotu siitä. Ne lähettää oman seisovan kullinsa kuvan. Märmätit, muut hullut, sekopäät, jotka toisella puolella. Eli siellä on niinku mustiakin kulleja. Yleensä ne on ulkomaalaisia. Alright. Niillä on joku perversio esitellä sitä slattiaan, ja ne luulee jotenkin, kun he kiihottuu alastomasta naisesta tai pillunlevityksestä, että nainen kiihottuu sitten heidän peniksestään. Ei pidä paikkaansa. Naiset kiihottuu helvetisti enemmän tunnetasolla, itsevarmuudesta, miehen otteesta, miehen dominoinnista, tuoksuista, mutta nyt päästiinkin tästä hieman syvemmälle asiaan. Meinaan siis nainenhan ei kiihotu visuaalisesta niin kuin vieraan miehen peniksestä. Nyt puhuttiin niin kuin minun peniksestä ja minun naiselle. Vieraan miehen penis on eri asia, ei se siitä kiihotu. Älä nyt lähde sanomaan, että miksi se sitten nyt, etkö sä kiihotu vieraasta naisesta, joka olisi alasti tuossa levittäisi pillua? No en, läheskään samalla. Juurihan sä kerroit, että sä kiihotuit pornoa katsomaan. Läheskään samalla lailla kuin omani naisen. Kiihotuisit kuitenkin. Kiihottuisin. Joo. Jos tohon pistää runkkaamaan joku Esa vittu, joka on päärynävartalainen, niin kaksi tuplaleukainen kaveri, jolla on vittu 5 sentin kyrpä, runkkaamaan tohon, että kiihottuuko sun nainen siitä? Ei, kun sillä ei mitään tunne siitä, että siihen kyrpää tai kyrvän omistajaa. Joo. Mutta jos tuohon pistetään täysin tuntematon Mariana, 25-vuotias tuolta vittu Korsosta, joka levittää märän pillon, se tuohon alkaa vittu dildottaa, sä kiihotut siitä pikkasen. Miehelle visuaalisuus on eri asia. Miehen ei ole tarvinnut aikaisemmin olla kiihottava fyysisesti, visuaalisesti, koska mies on ottanut naaraan metsässä. Naaran on pakko olla jotkut kiihottimet, että se mies ja se uros ottaa sen naaraan. Olisit sä ollut sellainen uros aikoina, että sä olisit halunnut, että se aika, olisiko se mitä nyt 50-luvulla, 40-luvulla, ei tarvinnut olla kovinkaan sellainen, niin kuin, sinä sanoit, että sinä olet minun ja that's it, you're mine. Oota, sano uudestaan, mä sain rakkaaltani sydämen ja love you -viestin, niin mä häirinnys. Voitko toistaa? Tämä meni ohi. Okei, mä olen tosi pahoillani, mutta sinä et ollut kuulolla, niin kanssani tässä tarinassa. Se oli vittu 30 sekunnin tarina, kerro uudestaan. Joo, mutta vittu se meni sen sun sydämiin ja love sen, you. Mä kelaan tossa sitten. Love, mitä sen lähetti? Mä sieltä kelaan sitten takaisin. Se, mä katsoin, kerro uudestaan. Meni jo. Tää loppuu tähän sitten kerrosta. Voi vittu. Kerro nyt saatana, se oli 30 sekuntia. Itse asiassa 60 luku. Meni. No mutta mä haluan tietää, kun se oli mielenkiintoinen juttu. Se alkoi hyvin. Anna nyt tulla. Saadaan hyvä aihe. Oota vittu, se meni jotenkin, että olisit sä ottanut jonkun. Olisitko ottanut? Ottanut mitä? Niin, back in the days. Joo, back in the days, silloin aikanaan. Niin. Puhutaanko nyt niin kuin olisit se ollut sellainen mies, niin kuin ketä tavallaan just niin kuin ottaa naisensa? Vai olisitko sä katsoit? Jos siis se olisi laillista ja sallittua. No, laillista. Pitikö siitä joskus 1800-luvulla? Tarkoittaako tämä parisuhdetta olla dominoiva mies siinä vai tarkoittaako se, että jos olisi sallittua ottaa kenet tahansa karulta? Ottaa, niin. Olisitko sä sellainen mies? En, koska mä välitän hirveästi naisen nautinnosta. Mä en ehkä siellä väkisin, että toinen ei ihan niin, todella halua. Niin, sä oot elänyt tässä yhteiskunnassa, mikä nyt tavallaan niin kuin on kasvattanut sut siihen, että naisenkin täytyy tuntea hyvää. No todennäköisesti sitten olisi ihan primitiivisesti mennä pois tähän kaikki, niin kuin, mitä on oppinut. Ehkä me kaikki otas semmoista nussitaan just tasan tarkkaan sitä, mitä me halutaan. Ajattelisi, että me mentäisikin vaan pelkästään lihan ehdoilla, niin mitä muuta me tehtäisiin, kun vaan nussittaisiin ympäriinsä? No, eihän meidän tarkoitus ole mitään muuta ollakaan. Levittää. Niin, nimenomaan, ja mitä muuta tehtäisikään? Levittää geenejä mahdollisimman pitkälle. Niin, ja mitä muuta tehtäisikään, kun vittu hakattaisiin naisia ja vittu nussittaisiin? No, tosin ihminen, homo sapiens, on yksi avioinen ollut. Onko? On aika pitkä, ettei se sillä ole niin kuin samalla tapaa niin kuin
leijona tai muu, joka niinku syö toisen pennuttenut siitä. Ja... Onko homo sapiens ollut yksi aviona? Kyllä se vähän vaikuttaa. No eikö tää aika näytä siltä? Mun mielestä se on tullut, tai siis mä en ole ihan varma, mutta mä jotenkin kelannut, että se on vasta tullut silloin, kun on tullut tällaiset kristinuskot. Sitä ennenhän on ollut vittu tosi haaremeja, missä on vittu yksi mies ja 100 naista. Se on ollut vaan valloittajilla. Ei, se ole, ei siellä ole mikään puuseppä on vittu omistanut 100 naista. Okei. Puuseppä tuli jotenkin tuolla verstaasta. Niin jos se nyt silloin sen ajan Tsingiskaan niin on nyky Hugh Hefneri, niin silloin ne Playboy-malla ei niin kuin 100. Ei me voida, ne on spesiaaliyksilöt, niillä on valta ja maine. Se vetää naisia puolensa, plus ne omistaa naisia silloin. Mitä luulet muuten? Hugh Hefner, sehän vittu vanhana pappanakin silloin oli hyvännäköisiä eukkoja. Paniko se niitä? No mä vähän veikkaan, että ei ainakaan hirveän montaa niistä. Eli siis ne oli vaan tällaisia niinku show up emäntiä. Kyllä mä veikkaan, että sen bisneksestä aika pitkälti oli, että tuki myös sitä, että lehden omistaa edelleen viriili. Panomies, mutta mä en tiedä, voiko olla hirveän uskottavaa olla enää tuossa vaiheessa. Pamppumies. Joo, että se on kyllä pamputtanut monta naista. Kyllä se on laittanut, se on laittanut hirveän naisia jo. Ja good for him. Good for him, yeah. Et, kyllä noin starat, jotka on niin, missä tahansa, niin pamputtaa menee, jos ne ei avioidu. Niin, tai sitten tekee sitä sen no mieti jotakin, sano sitten tämä Take Thatista lähti tämä lauleja. Hei, mä oon tosi pahallinen, mutta mä en dikkaa samasta kuin sinä. Pysyis sä vaan Take Thatissa, niin mä menen ACDC. Sama-niminen se näyttelijä, joka kuoli. ACDC. Ei, kun se... ACDC. Miten mä voin tämmönen sata... No mä oon tosi pahallinen. Mä voin kuvitella sun huoneessa pikkupoikana, kun se oli Take Thatin ei julisteita. Ei se ole mitään Take Thatin julisteita, se on tyttöjen suosima bändi, mutta siis toi... Anyways. Oot sä tykännyt poikabändeistä enemmänkin kuin vaan Take Thatista? En, vaan mä nyt yritin tämän laulaja, joka siitä Vitsi, miten mulla on tämmönen... Tykkäsit sä New Kids on the Blogista? En, mutta Se tumma kundi oli kuin sun mieleen. Saanko mä nyt yrittää saada päähän niin. Anyways, se on laittanut perkeleesti ja se on myös kirjoittanut siitä. Tähän voidaan laittaa pimpeli-pompeli musiikkia, koska mun täytyy taas käydä munaa. 2-8 kävi, ja nyt on 0-2. No, eli siis mä en kauan jaksanut pitää. No mä en jaksa pöristä mitään, niin katko, tästä menee poikki, mä leikkaan. Eikö sä jaksa pöristä? Ei mulla mitään. Ei mulla mitään pölistelää. Mulla on tullut hirveästi tää snappiviesti. Allan 5/5. Mistä noi lippikset? Aha, you are back and you are ready to rumble. Mulla on hikinen muna. Are you ready to rumble? Mulla on hikinen muna. In the blue corner, Allan de Valdemar. Hikimuna Jokinen. Hikimuna Jokinen. Kuset sä silleen, että sä pidät niinku vehkeestä kiinni, vai veet sä sille amerikkalaisittain nojat seinään? Hei, tiedäksä me käyrät. Ai niin todella, mä jo muistinkin, että sä vedät neitityylillä. Ei kun siis me käyrät, ei, kun pitää kiinni, se muuten lähtee kampeamaan sinne vasemmalle. Ai niin, eli siis jätkähän voi vetää vähän niin kuin, tiedätkö, silleen, niin kuin nurkan takaa. Itse asiassa mä voin, jos mä kykenen niin kuin kusemaan vähän 15. Tosi ei tarkoita periskooppityyliin. Tosi ikävä mielikuva. Mut siis kyllähän mä kikkelin sitä kiinni pidä, koska eihän se nyt ihan lähde aina sinne suuntaan, mihin haluaa. Sitten, no, istut sä pöntölle niin kuin aina aamusittainkin, kun sä menet kuselle? Kun on kauhean jötikkäs tondis ja sehän kampee siihen vittu avua. No mä odottelen yleensä vähän aikaa, että se laskee. Se tulee viestejä. Niin, tulko. Se on rakkaani siellä. Mä nyt kerkeen, kun tää on hyvä juttu. Nyt ollaan niin kuin asian ytimessä. Huomaatko, mä annan kaiken huomioni sulle. Nimenomaan. Voitko samalla hakea lisää kahvia, kun sinä oot? No voi, nyt tästä. En vittu, nosta itse persi. Sehän me puhuttiin tästä 110 kiloisesta. Vittu alkaa, kun ne nousee hattu, kun 110 meni rikki. Vittu, kun mä oon 100 kiloinen, mä en liiku enää mihinkään. Niin. Joo, niin puhutaan siitä sitten, kun olet 100 kiloinen. Mä oon heti, jos mä rupean lihoa niin kuin sinä. Ha! Minä olen heti. Tiedätkö, miten ison duunin takana tääkin on? Arvaa, monta kertaa mä oon mitannut jo 100.8. Vittu. 100.8? No. 108? 100.8 yli 100 kiloa. Ui vittu, kyllä nyt muutama 100 grammaa. Tankattuna. Tyhjennät taskus jo pallis, niin vittu. Joo, se on herri, se 180 grammaa siinä. Herätäänkö lisää Mike? Mike? Mike, minä. No niin, pääsitkö ohitte jo? Mistä me puhuttiin? Mister 200 penkkiä, olet 100 kiloa sinä. On useasti tehnyt. No minä teen sen nytten, sä et. Oi no niin. Vittu, hei. Joo. Alle 90 kiloa, 230. No menneitä. Mitäs nyt? Ei nyt enää mitään. Kato, mä en ajattele. Nyt tämän. Muistellaan niitä menneitä. Aa, mä mieluummin nostan. Elikä, mä odotan, että se heijari pikkasen, että se jos siinä on ihan täysin.
Ja ei se, vittu, pystytkö muka kovassa kusihädässä ruveta kontrolloimaan? Se on huono juttu se, että kun on kunnon kusilasti, niin se ei tahdo laskea se satana heijari millään. Ei niin, nimenomaan. Joo, niin mä oon huomannut sen, että pistää vaatteet päälle, ihan kalsarit, housut, menee tekemään jotakin vitun muuta vähäksi aikaa, niin se snadisti alkaa laskea siitä. Okei, sä et ilmeisesti käy yöllä kusella. En. Joo, se selittää kaiken, koska tuo oli hyvin hämärä mielikuva, että sä vedät vaatteet päälle, käyt tekemään jotain muuta kesken yötä ja odotat, että slaidi laskee alaspäin. Mä harvoin käyn yöllä kusella, että mä herään aamulla armottamaan kusihätä ja kyrpä pystys. Joo, siis niinku... Joo, se, tota, eikä se... Mut siis sä käyt tekemään jotain muuta ennen kuin sä meet kuselle. Mut jumalauta... Kauhea prosessi! Jumalauta, kun on kunnon kusihätä ja se kusiseisokki ja saat orgasmin siinä. Vittu se tuntuu hyvältä. Orgasmi tuntuu aina hyvältä. Joo, mutta sillä kusilastilla on varsin erittäin hyvältä. Siinä on erilainen paine. Sillä. Milloin olet viimeksi pistänyt perseeseen? Mihin perseeseen? Naisen perseeseen. Siis mä en ikinä ole pyynyt sitä, enkä tule tekemään koskaan. Et ole analiseksi. En ole, enkä tule koskaan tekemään, ei kiinnosta. Voi vitu lussu. Sanoisinko vähän nössötussu? Ei kiinnosta. Eläminen on elämisen kokeilu. Mä niin pieni lapsi kokeilee kaikkea, mikä on kuuma. Ah, tuohanen koske. Milloin on viimeksi imennyt miehen muna? En ikinä. Elämä on kokemista. Koetaan niin kuin oppas se pahanmakuinen kikkeli. Nyt meni överiksi. No niin. Ihan rajojen ulkopuolelle. Out of order. Hyi vittu. Ei nyt miehen kikulia lähdetä imemään. No pitää kaikki koitteeksi, niin sanon. Ei, mä puhun naisen kanssa niin kuin hempeilymielessä. Etkö ikinä laittanut munapäisen? En ole enkä jo laittaa. Voi vittu. Se on jo sellainen niin kuin, tiedätkö, mielikuvana niin kiihottava kielletty tabu. Että ihan vaikkei niin kuin itse tykkää siitä. Niin kuin... Sulla on saatana tabuja vittu kaikki seksissä. Sä oot niin vähän kokenut sitä, että sulla on niin kuin hauskaa. No mutta ilmeisesti juttuja. Vähän enemmän, koska olen analiseksi. Paljonkohan harrasta? Sulla on saatana tota, fantasioita Sivan kassasta ja... Ja, Sivan kassasta. Ja säästöpankin tiskistä. Ja... Mä täytyy sanoa, että mulla on todella rikas mielikuva. No kyllä voin kuvitella, että Sivan kanssa oot nussinut sitäkin niin monta kertaa jo mielessä. Mulla on fantasioita. Mulla on R-kioskin täti, ai että kun se ottais poskeen mut siellä takana, jotenkin samalla myös S-arpeamaisin siellä alhaalla. Vittu, toi oli ihan omasta takaa. Hyi vittu, kamala haju. Minttu sanoo tätä hitsauskaasuksi. Joo, ajaa silloin omat kriteerit tähän, mikä on hitsauskaasua. Miken hitsauskaasua? Kyllä. Hei, me keskusteltiin tota sun emännästä. Älä nyt eksy aiheesta. Hei, mulla on... Seisokki. Ei ole. Mulla on yksi hyvä vinkki siitä, kun mä oon tästä B3-vitamiinista, mikä on erittäin positiivinen, eli niasiini, erittäin positiivinen vaikutus tolle kolesteroliin. Ei pysty vetämään. Joo, ohiljaa. Ne, jotka pystyy... Mulla on joku allerginen erektio. Joo, ei se mitään. Mutta ne, jotka pystyy, niin mä sanon teille... Koittakaa ihan pelkästään se gramma sen takia, että kun se kutina alkaa, teillä on nainen pitkillä kynsillä, joka raapii, se on orgastisen tuntusta se raapiminen. Se on niin järkyttävän hyvän tuntunen toimitus, että sen takia pelkästään kannattaa ottaa se sivuvaikutus kerran. Sä oot tosi kummallinen. Eikö susta tunnu, että sun kutisi joku paikka raavitsi, että tuntuu helvetin hyvältä? Se raapisi, kutina siirtyy. Niin, mutta kato, mä sain jonkun niin reaktion siitä. Joo, mutta jos et saisi sitä reaktion, niin mä sanoin, että se kutina niin, raapinen. Niin, no mä en tiedä, mutta... Että se vittu, on ihan mielettömän hyvä tuntusta. Mua poltti, vittu. Mulla tuli mun naama ihan tulessa, vittu. Se on ihan kuuluu, mutta me toiset me kestämme kipua enemmän kuin toiset. Oi vittu, tähän meni lesoilukseen. Kella on isompi. Sähän oot joka satan jalkarinnistikin viikon kipeä. No se on kyllä totta, mutta oli ihan erilainen juttu. Sähän puranaa vittu domseihin. Joo, sun kipukynnys on äärimmäisen alhainen. On. Niin en mä ihmettele, että B3-vitamiinista sä kuolet saatan. Haista vittu. Niin oikeesti siis haista iso lerpattava vittu. Siinä on se Sivan tätikö, mikä sulla on fantasiassa. Joo. Imeskele se arpoja. Pistä sitä vittu pullavaa naamaa siellä. Varo, ettei satu suuhun, kun syöt sitä pullavaa. Mun suuhun satu pullavaa. No totta kai, noilla kipukynnyksellä sattuu pullavakin vittu. Vittu, imestä niitä vittu arpoja vaan vittu. Emänästä piti puhua. Mitäs pitä puhua? Sanotaan tyttöystävä emäntä. Emäntä ja akka ja muija on mun mielestä aika, sanotaanko, pohjanmaalaisia. Niitä on ollut niin kauan, niin sit voi sanoa, että on emäntä. En mä halua. Emäntä on sellainen, joka lypsää lehmä aamulla. Ja... Se on läski ja sellainen iso ketä. Juuri semmoinen, emakko. Ai
Anteeksi Niina, että mä oon sanonut sua emännä, koska tästä lähtien en sanonut sanoa sellaisen mielikuvan pääni, että tämä ei vähällä lähde. What has been seen cannot be unseen. Indeed. Joo. Mitäs meidän piti puhua hänestä? Itse asiassa tuli vaan just tää kenka-asia mieleen, koska meillä ei korkkareita käytetä. Okei, on syy mikä? Minä. Et sä ajattelet, että eikö se kiihota sua tai siis kiihottaa liikaa? Liian lyhyt. Ja sulle se on ongelma, että hän on pidempi sua hetken aikaa kenkien takia. Joo, mä tykkään siitä. No se on teidän valinta, ei se mitään pahaa. Ei, kun se on mun valinta. No ei siinä ole mitään pahaa. Haluaisiko hän käyttää? En tiedä, en anna hänen käyttää. Vittu saa tilkeä. Mä oon vitun kusipää vittu, näitä juttuja. Vittu mikä runkkari. En mä runkka. Mieti jumalauta. Kun kuinka paljon se halusi laittaa sen. Mä en myöskään anna hänen käyttää sellaisia, ihan sellaisia niin kuin minihameita, missä on vesiraja vilkkuu. Minkä takia? En anna. Minkä takia tänne? Mä en tykkää, että se toisi sellaisen tavaran, minkä minä omistan. Tuo näytille, muille. Tiedän vaikka, kun kolli kävisi kiinni, joutuu nyrkittää. No ei ne kollit ihan heti kiikkää. Ei sitä tiedä, joutuu nyrkittää. No mitä sitten? Sitten se saa mitä tilas. Toisen naisen ei kosketa piste. En mä tiedä, mä haluan pitää omani tolleen vähän. Voisitko sä lähteä tästä pikkasen tuomaan sitä korkokenkäongelmaas ja helpottaa sun naisen tuskaa, kun hänellä pitää korkokenkää esimerkiksi seksin aikana, kun hän on makuulla. Hänellä se on pidempi silloin. Silloin se ei vaikuttaisi asiaan millään tavalla. Niin, mutta jos häntä kiihottaa se korkkari, niin vitu. Ei häntä kiihota korkkari, mutta niin kuin, no, se on naisen lista. Varmaan kiihottaa, koska se on hänelle semmoinen kielletty asia. No joo, jos se nyt näin ajattelee, niin voi ehkä olla. Eli kun sä laitat se korkkarit jalkaan ussit, saa orkut saman tien. Minuutis. Se saa puoli minuuttia. No puolita se aika, mitä hän saa. Mun nainen laukee yleensä kyllä minulle. No se menee puolet nopeammin, kun se on korkkarit jalassa. Silloin no, on fantasia siitä. Jos nyt ottaa huomioon sen, että välillä minä laukean itse noin 15 sekunnissa, niin se on sitten noin 6 sekuntia. Toi 15 sekuntia on kyllä aika vitu amatööritouhuja. Joo, mutta joskus on vaan niin kiihottunut, että se on työntö ja laukaisu. On mulla käynyt niin. Mä oon miettinyt, että vittu naisilla on kyllä tuskaa tuommoisten miesten kanssa. On mun kanssa. No jos 15 sekuntia tulee, niin... Joskus on tällaisia käynyt. Voi ihan vittu. Tiedätkö, mulla on käynyt ihan oman emänenkin kanssa silleen, että mä en edes hoksannut mut jo vittu. Huh! Hei, tässä kävi näin. No, en ihmettele, kun sen ensimmäinen laukeaminen tuli reisille. No, kato, siitä on jotain jäänyt tuonne geeniperimään. Kato, että jos on tarpeeksi kiihottunut, niin... Mutta... Se ei ole kuulemma niin, niin huono asia kuitenkaan, koska se on tavallaan naiselle sellainen. Pääsee eroon nopeita susta. Aa. Sehän, tähän meni ihan putkeen. No eikö se niin tätä mä olin just tuomassa ilmi tässä onneksi keskustelussa. Onneksi mä kestän vittu, vaikka saatana mennään. Että oikeasti saa niinku... Jyystää. Saa ihan vapaasti. Ihan se, vittu, tunti hiki ettei pääsee. Se mene, niin oishan se ilkeetä, jos pidättelee koko aika. Et mä suosittelen ehdottomasti sulla sitä lapastelua, jos sulla on tommonen ongelma, että sä laukeet 15 sekunnissa. Hei! Nyt takapakkia. Ei toi naisen eikä sullekaan kiva. Minulla aina. Ei ole ongelma. Toiseksi, vittu, 15 normaalisti minä kestän kauempaa kuin 15 sekuntia. No, jos kolmanneksi, on... normaali aika, mitä meidän akti... Mä en edes tiedä, mä en ikinä mitannut. No, jos se on nyt ainakin vartin, niin hyvä. No. Siinä kerkee kuitenkin tekemään, siinä kerkee kuitenkin esileikkiä, se pystyy rauhoisottamaan ja painamaan menemään. Viimeksi oli sun emäntän linjoilla ja keskusteltiin. Ota omaa mieltä, kysytään kuinka kauan. Onko hän ottanut ikinä? Kyllä mä uskon, kun kerrot, mitä se on. En mä tiedä, mä en ole ikinä ottanut aikaa. No about. No hien verran. Puoli tuntia, niin 5 minuuttia, 10 minuuttia. Hiki nyt tulee heti, mutta sulla on varmaan hiki valmiiksi. No niin, mä vaatan vaatteet pois, niin mulla on hiki. En mä tiedä. No, jos se on niin, että se on täysin poikkeuksellisesti 15 sekuntia, niin fine. Mutta jos se olisi 15 sekuntia, se olisi vakio. Olisihan se vitun perse seksi, että sä tulet vittuun saman. Eihän nainen kerkeä saamaan mitään siinä vielä. No totta kai se on, mutta hei. Ei pysty jatkamaan hei, sen jälkeen. Hei, hei. Totta kai mies pystyy, niin kuin allukonta nostaa päänsä uudestaan ylös. Never no. Surrender. No tuleeko sit 15 sekuntia? Ei, sit tulee no, paljon. No miksi et sä sitten tumputa ennen sitä seksiä? Ei! Me ei tumputeta silloin, kun on pushy linjalla. Onhan sulla nyt tarpeen lapastella, jos sä tuut 15 sekunnin aikana. Hei, oot sä ikinä ollut niin Puronne kiihottunut? Paineet. En mä sano, että tää on niinku ihan niinku jokapäiväistä. En mä vittu hässin sen verran tätä, tiuhan siis tahtiin. Tätä on varmasti seurannut jonkun kaltainen nussimiskatkos. Hän on ollut jossain 4-5 päivää. Hän tulee takaisin, me lääpitään toisiamme ja me kaadumme sänkyyn ja hän hiplaa minua sieltä. Ja kunnes olen turtulle päässyt, niin olen jo niin kliimaksissa, että minä tulen häneen. No okei, no mulla ei käy koskaan niin. Mä oon tosi pahollani. No.
Ole nyt sitten. Mä sanoin, että mä oon tosi pahoin. Että naiset on tyytyväisiä, jos mies kestää pidempään. Joo, mutta tiedätkö, kato, hän, mä pystyn niinku, mä, siis mun mielestä ihan normaali, että mä tuun ja sen jälkeen mulla alkaa ottaa uudestaan eteen, kun mä oon kiihottunut. Eli mä pystyn niinku monta kertaa lauvetaan. Miksi et sä tumputas, saatana ennen? En tumputas, mä jahan spermaa mun naiseen. Kyllä se muija ottaa suihin ennen sitä. No siinä voi käydä sit niinkin, että se menee sinne. Häh? Se voi se lasti mennä sit sinne. Anna mennä suuhun ja nielee pois ja sit nusitte. Eihän tosta tuu mitään, että se on 15 sekuntia ja sit loppuu. Hei. Nainen ei kerkeä saamaan siinä mitään muuta kuin hajun sit kuulee. Mut se jatkuu! No miksi sä tees niinpä? Otatko rakas no, poskeen ja sit nusitaan jos tunti? Jos sulla on siementä mitä jakaa, niin eihän se mikä probleema on. Se tuiskutetaan ja sit homma jatkuu. Luulisi, että se on vittu kivekset kehittää sit tätä mälliset lisää yhtäkkiä. Minusta pulppua. Kun... No ei muuten varmaan. Tulee, tulee, tulee. Onko sulla joku säästövittu säiniö siellä? Ei, mutta mulla tulee paljon spermaa. Sulla on niinku joku satana varasto siellä jemmassa, pahan päivän varrella. Lisäkivekset täynnä ja se purkautuu vasta toisella kerralla. Kato, kun ei ole kato oikeastaan eläviä siittiöitä, niin on, tulee jostain syystä paljon vaan sitten niinku nestettä. Eli no. Paukkunalleja. No vedäpä klomiveeniä kunnolla, kato minkä näköinen mälli tulee. En oo ikinä tollasia palauttavia niinku testailla. Suottaa pelaa aika valkosta. No tosin mä en spermaani katsele. Se menee naiseen. No. Mm. Ai, sä toista se mies, ketä on sitä työtänyt suuhunsakin. Minä en oo omaa spermaani suuhun laittanut. No kyllä sitten suuseksi tulee nähtyä. Niin, kyllä. Sitä on vähän joka paikassa sit kuitenkin. Eli tästä ei... pääsemme, mähän kysyin sut aikaisemmin, että oot sä spruutannut naisessa kasvoille. Onko näin nyt päässyt tapahtumaan? Ei ole vielä, mutta kun sä heität... Eli sä et ole kehdannut työntää lasten naamaa. Ei se ole kehtaamista kiinni, vaan eipä ole tullut tehtyä. Why not? Mun ei tarvi mun naisen kanssa miettiä mitään kehtaamisia. Aha. Missä sä teet on? Vaan mitä sä haluut, milloin vaan, miten vaan. Joka kiihottaa häntä eniten. All right. Nyt sä kerroit tästä kolleille taas informaatiota. Ei se päde kaikki, älkää tehkö naiselle ne mitä haluatte. Nimenomaan. Tarkistakaa tämä ensin heiltä, että onks muuten ihan fine, jos mä oon hiukan dominoilla pitäis. Niin, että mä niinku vaan työnnän sut tohon ja työnnän mun niin. Vehkeeni. Haluat sä, että kun tulet himaan, mä revin sun vaatteet päätä, nussin sua väkisin, kiihottaako sua? Ootko repinnut vaatteita päätä? Ja sitten jos se nainen sanoo, ei todellakaan mä en tykkää, sit älä et mene tekemään sit sitä, mitä haluaisit tehdä. Osaatko määritellä, mikä olisi niinku, siis tällainen... helpoin, ultimaattisin tapa antaa naisille orgasmi. Muuta kuin nyt ei se tavanomainen hipluta klitorista, vaan tällainen niin kuin miehen roolista, miten se onnistuu se kaikista parhaiten? Tämähän riippuu hirveästi naisesta. Ihan niin, mutta niin kun sulla on tätä kokemusta, niin jaa, tietoasi. No kun se on ihan helvetin nais, yksilö riippuvainen. Toinen voi laueta pelkästään vittu vähän nuolemalla. Ja? Joku ei saa ikinä. Ja sanovat, että ei olisi koskaan saanut orgasmia, joka on pirun yleistä naisilla. Että joo. Ne ei saa kunnon orgasmia koskaan. Kunnon vai ollenkaan? Ollenkaan. Joka on sitten ne miettii, että taisin saada orgasmin, niin sitten monet vastaavat, että sä kuule tiedät, kun sä saat niin, sen. Niin nimenomaan, joo, sä et saanut. Saanut. Joo. Se ei ole helppoa naisille. Näin mä oon käsittänyt, miesten on paljon helpompi lauata. Mieshän laukeaa aina. Joo, miehet saa, ei kun naiset saa kyllä varmaan ihan itse duunaamalla, mutta mies ei pysty simuloimaan sitä itse duunaamisen... juuri oikeanlaista painetta, rytmiä. Mutta tiedätkö, oot sä ikinä feikannut omaa laukeamistasi? En, enkä. Vähän vaikea miehen feikkoa. Ei, joo, kyllä mä oon tehnyt sen. En tässä nykyisessä suhteessa, mutta mä oon miten feikannut. Sä heität sen? Ei, kyllähän se paljastuu mälliin missään. No. Ne valuu pillusta. Joo, ne valuu jossain vaiheessa. Ne välttämättä heti, jos on vähän tujakampaa tavaraa, niin se jää sinne perukoille. Se menee aika nopeasti semmoisen vetiseksi litkuksi, tulee ulos. Niin, no, mutta kyllä mä oon feikannut ja mennyt, ilmeisesti mennyt läpi. Ilmeisesti. Usko, että ei ole mennyt oikeasti läpi, kun se kyllä valuu sieltä. Joo, mutta... Mutta sä voi feikata silloin, jos sanot, että mä just eilen kuule runkkasin ja 5 minuuttia, kun mä tulin tänne. Multa ei tuu mälliä, mutta kuulemalla mä oon pullanmuroja pelkästään. Ei mä oon ikinä noin noin sanonut. No, sillä mä feikkasin siitä. Siis laukeamisen. Ja minkä takia? Nyt on tässä kosa, sellainen kolmas osapuoli, mihin mä en voi keskustella näistä asioista. Tää on oikeastaan sellainen, että niinku eksästä mä en voi puhua. Tai mä en viitti puhua. No ei, sun tarvii leikitä, että se on nyt ollut tuolla mettästä tullut vastaan kuin nainen, joka on halunnut. Leikitä, että se on sellainen tapaus ollut. Se ei, mitä mä sanoisin, ei päästy maaliin.
se ei ollut sulle tarpeeksi hyvä, sit sä halusit miellyttää häntä. Mä oltiin usein, että niin, just näin, mitä sanot. Okei, okay, no mä sanon suoraan, että ei, sori. No natsa, ei tuu. Ei lähde. Sä oot vaan niin vitu huono, sori. Ei, mä en laukee tohon. Ei se ole huonosta kiinni, jos kaksi ihmistä ei vaan fyysisesti sovi yhteen. Kemiat ei kohtaa, niin jos se on kummalta huono. Jos pimpsa on hyvä, sä laukeet sinne, vaikka fiilis olisi mikä. Ei, mulla on hirveän vaikeeta esimerkiksi niin kuin pimeässä niin kuin saada nautintoa niin eli paljon. Eli sä tarvit visuaalista. Mä oon tosi visuaalinen ihminen. Niin, mä kiihotun silmillä. Mä nostin silmillä tosi paljon. Okei, eli sit sä et pysty vetämään silmät kiinni ja vetää vaan pelkästään niin kuin tuntemuksen perusteella. En hirveästi. Okay. Mä tarvin kyllä sen ja sit audiovisuaalinen kiihotun. Eli naisen pitää pitää ääntä. Kun nainen näyttää nautintonsa kaikilla tavoilla ja mä saan katsoa sen, niin mä kosketan häntä ja katson häntä joka paikkaan. Mä tykkään hirveästi elää siinä. Ui vitsi, tämä alkaa tuntua vähän mussakin. En mä sua kato, mutta... Katoit vähän siitä. Siis mä puhun naisista nyt teille, että sä koit itse naiseksi, niin tota... niin tarkoitan seksin aikana, en mä nyt kadulla katso naisia niin, että miten mä... Me puhutaan hyvin avoimesti kaikesta. Tästä on sanottu... Hyvin avoimesti kaikesta. Kyllä, ja tästä mä oon sanonut, että tämmöistä varmasti ei toista... Niin kun... Tää on, sanoisinko ehkä uskaliasta. On, mutta sit taas miettii, että tota... Jos tästä joku vetää porokolviin, niin pitää olla vähän vitun tylsä ihminen. Ei, mä tiedän, että sä sanot porokolviin, mutta tiedät, ei ole pitkä aika, kun mulla tuli yksi kunti salilla ja se oli niinku, hei, moi suora. No mä olin silleen mukana jutussa, että moi, ei mitään. Sitten vähän höpisti siitä niitä ja näitä ja sitten sanoi, että oot sä ikinä katunut, niin kuin, mitä sä oot puhunut siellä? Kysyisit, no, miksi katusit? Ja mä sanoin, että no en mä oikeastaan. Se on tällainen aika intiimi tilanne, kun ollaan kaksista tässä. Että ei tässä nyt ketään muuta kuin höpistää vaan. Mä oikeastaan osaisin edes ajatella, että tämä meni online. No ei tässä ajatellakaan niin. Niin, en mä sanonut, että en mä oikein ole ajatellut. Että. Mut sit sen jälkeen mä rupesin kelaa, että vittu. Että mitä se tarkoitti? Niin, että onko mä niinku vähän antanut itsestäni narrin kuvan, tiedätkö silleen, että vittu ihmiset... No mun mielestä, että sä oot ehkä vähän naivin. Niin sun mielestä. Ei kun jos mä annan rehellisesti, niin sä oot vähän naivi, semmonen hassusti naivi tässä. Hassusti naiva. Naivi. Joo. Eli semmoinen vähän niin kuin, että... Natiivi. Että niin kuin kikkeli ja pimppi on kiva jutska. No, mutta sehän on kiva jutska. Joo, mutta niin mun mielestä se et ole antanut mitään narrin kuvaa itse asiassa. Okei, ehkä se... Miltään tasolta ja... Se oli ensimmäinen kerta, kun mä tavallaan vähän mietin, että pitäisikö mun antaa itsestäni fiksumpi kuva, koska tää on hyvin pitkälti just se, mitä mä oon, mitä mä tässä oon. Ihan siis joka ikiselle. No, mä en vedä niinku rooleja missään. Helpotanko mä pikkasen sua? Mä alan julkaiseen sun niitä V-logia meidän etusivulla, niin saadaan tasapaino siihen. Ei, älä. Ei, no sittenpä tulee sitä, mikä Allu on tossa, ja tää on vaan yksi osa tätä meidän mediatuotantoa. Ei ehkä sä lähetä tohon. Miksi mä voi julkaista niitä siellä? No, en mä tiedä. Sut kysy. Kysythän, ne on mun vittu juttuja, no, että sä voi niitä laittaa sinne. No, mun omaisuutta. No mun oma, sama kuin sä lähtisit pölliin vittu mun YouTube-kanavalta jotain. Mä upotan ne vaan, en mä niitä varasta. No sekin tavallaan vittu vaan. Ei, jos se toistetaan edellä YouTubesta. Olipas tämä nyt. Teknisesti ei ole varastamista. Ei niin, mutta periaatteessa on. Varastamista, jos mä otan sen alas ja pistän omalle profiilille. Niin, se on varastamista, joo, vaihdan sen fyysisesti sen paikka. No mutta on se periaatteessa varastamista, jos ei, sä upotat sen. Se on referoimista vaan, se vaan upotetaan. Okei, me eksyttiin ihan vitusti aiheesta. Tämä meni ihan sossi sun. Joo, niin onhan tämä rohkeeta, onhan tämä aitoa, rehellistä puhetta, mutta tämä on kahden ihmisen mielipiteet. Älkää ihmiset, vaan ottakaa totuutena mitenkään, että nämä on meidän mielipiteet seksuaalista elämästä ja naisista ja miehistä ja kyrvistä ja pilluista. Ei tätä kannata ottaa sillä lailla, niin missään nimessä me oltaisiin mitään auktoriteettia seksin suhteen. Nyt on niin ikävää, mikä kuin tämä onkin. Mä näen sua tosi harvoin, on tosi ihana keskustella kanssa. Taasko on pakko lähteä? Miksi? Kyllä, siis mulla on tunti 2:40, säkö lähdet nyt pois? En, vielä, ihan kohta. Näemme, onko tässä semmoinen, mulla on 15 minuuttia siihen podcastiin? Tähän loppuun me voitaisiin keskustella Roinasta. Jokainen ihminen, mä en tiedä minkä takia ihmiset, ne haluaa keskustella Roinasta, että ne haluaa kuulla Roinasta. Kaikki salimaket haluaa kuunnella Roinasta. No jos ei kunnioiteta niitä, ei puhuta siitä. No ihan kuinka vaan. Mutta kaikki ihmiset, minkä takia kaikki ihmiset haluaa kuulla? Koska siitä ei kukaan puhu suoraan ja mekään ei puhuta siitä. Niin, mutta siis meidän se tietotaito on kaikilla salimakeilla, kun ne menee tuonne vähän isomman vittuun. Mitä siitä ne pitäisi puhua? Ei, mutta siis mä tarkoitan, että minkä takia se on sellainen iso, suuri mörkö tabu? No se on sen takia, kun siitä ei puhuta, niin se kiinnostaa varsinaisesti tosi paljon sitten. No, mikä siitä tekee sellaisen, että siitä ei voisi puhua? No se, että se...
Ei, jo, nyt niin ei lähdetä opettaa mitään kenellekään. Se on niin henkilökohtainen juttu, että kun se on nyt selkeä tie kaikilla valittuna, että siitä ei halua puhua, niin esimerkiksi sua on käsketty tai patista, johon mä sun ketjussa myös saisin sanoa, että minkä takia teidän on pakko pyytää jonkun ihmisen tässä tapauksessa Allun avaamaan asia, mitä se haluaa avata. Vittu, kertokaa itse eikä oma nimenne ja kertokaa kullin pituus ja tämmönen. Ei me voida vaatia tämmöstä. Ei tuo sama asia. No ei olekaan, mutta silti kerro jotain itsestäsi. Sä oot nimimerkki, Allu on omalla nimellään. Miksi sen pitäisi uhrautua ja kertoa nyt julkisesti jostakin lääkkeestä? Sulla on mitään velvollisuutta. Ei mulla olekaan, mutta... Mihin se loppuu? Sitten sanoo, että sun pitää pistää GoPro-kamera niin, no himaa, että kuvata. Noin, että sitten ne haluaa, niinku, että okei, kerro lisää määrät ja kerro niin. Mitä kaikkea ja bla bla bla. Mutta ihmiset tekee siitä liian isot tabun, mutta en mäkään haluaisi jutella siitä. Niinku, aika henkilökohtaista oli se, että ruvetaisiin puhumaan niinku, asioista oikeiden asioiden nimellä ja määristä sun muista. Niin en varmaan ikinä tulisi puhumaan kellekään julkisesti. Ei niistä mun mielestä tarvitse puhua millään osin. Vittu paska, mitä semmoisia lähtee höpöttämään? Ei kuulu kellekään, ei niinku miltään ole. No mutta ei, en mä sitä salaile, kun jos joku mut kysyy, että käytätkö roinaa? Joo, kyllä mä joo, mutta et sä varmaan me huutelen tässä julkisesti tuhansille ihmisille nyt tästä. Oo, mä sanon, vaan sanon tässäkin, että kyllä mä oon käytänyt tarkentamaan roinaa. Tai alkaa en, nimenomaan asiaa kahtia. Menkää lukeen internetistä, siellä on kaikki foorumit väärällä juttu. Niin, no mutta varmaan sieltä joka ikinen on vähän kattonut. Joskus aikoinaan malleja. En mä tiedä, mikä siinä on, että pitäisi jonkun uhrautua. Miksei kisajat puhu näistä? No, miksi niiden pitäisi puhua siitä? No mutta kun tietää yleisesti, mitä sitten tietää? Jos joku nyt tiedetään, että se runkkaa saappaaseen, me edelleen tämä on sun tää. Miksi tämä runkkaa? Koska tämä on tullut ennenkin esille, runkkaa saappaaseen. Sulla on mieltymys. Sulla on fantasia. Jaa se meille. Koska sä kimpoilet siitä. Niin miksi se, vaikka se tekee sitä? Mikä velvollisuus tai syy hänellä olisi alkaa tarkalleen kertoa, minkä värinen saapas, kuinka usein, miten hän sen tekee, pitäisikö ne videoida se? Ei. Jos joku tekee jotakin, ei tarkoita, että sen pitäisi alkaa avaamaan omaa elämänsä yhtään vitun kellekään. Pitäisikö sen saapas olla kontio? En tiedä, mutta se voisi olla Nokian saapas. Nokian saapas. Mutta mä ensinnä vaatisin niitä tyyppejä, jotka tätä huutaa. Pistäkää julkisesti Facebookin profiilinne tänne. Olkaa semmoisia ihmisiä, että teidät voidaan rinnastaa nyt. Hei, miksi et sä mainostanut sitä prepaid-juttua? Musta tuntuu, että sä et ollut ihan kympillä mukana siinä. Mä hoidan meille sen piuhan. Musta tuntuu, että sä et ollut ihan kympillä mukana siinä. Joo, no sovitaan sitten niin. Hei. Seuraava juttu. Sihteeriopisto. Haluatko sä ottaa sinne yhteyttä, vaatako minä? Mä en uskalla. Ei, miksi et uskalla? Mä en tiedä, mitä mä sanoisin. No mä katson, että onks tota... Mä kysyn mikä on kriteerit sen sellaisen? Mä kysyn kaverilta, joka sitä oli käytti, että miten tota... Sulla on joku tuttu, ketään käyttänyt seuraavassa palvelua. Joo. Se sanoi, että hän tilasi blondi, tuli brunette. Mutta se oli niin hyvä näköinen, ei jää välittänyt. Ah, okei. Okay. Joo, mä... Sano ovella, sori kuule, piti tulla nyt ihan eri värineet. Se on vähän niin kuin, että tilasi niin kuin Frutti di Mare ja tuli satana kebappi. Niin, mutta jos sulla oli hyvä makuna, niin, niin se niin, on... Okei, no kyllä tämä kebappi kelpaa. Ehkä semmoinen ajattelu siinä oli. Mä kysyn häneltä, miten se niin kuin käytännössä se tilaaminen tapahtui. Soittiko se vai tilasiko se sen tekstiviestillä tai online lomakkeella vai millä? Kysypä muuten samalla, että jos, ja se maksui, jos me tyttö tänne saadaan, mutta kysypä samalla siitä kundilta, että miten se niin kuin tapahtui siitä, kun se nainen tuli ovelle ja se välimatka siitä sänkyyn, ejakulaatio. Mä mitä siinä välillä tapahtui? Ei kai mitään. Kiusallinen, siis ovesta sisään, mä oon tässä, moi, vaatteet pois, työnnä toi sun muna tonne, näinkö se käy? Mun naapurirapus asuu semmonen snadisti syrjäytyneen näköinen tyyppi, joka käy kyllä töissä, kun se lähtee samaan aikaan aina. Ja tulee samaan aikaan aina illalla. Ja tota, eli teillä on samat työajat? Joo, mä poltin vielä silloin tupakkaa. Ja mä olin siinä illalla 10 aikaan pihalla tupakalla. Hän tulee sieltä porttikongista sisään. Porttikonki jää sillä lailla ikään kuin joku pitäisi sitä. Joo. Hän auki, että se ei sulkenut porttikonkia. Annoin vaan, että no ehkä se jäi jumiin vaan, tai se joku kaveri on tulossa. Se menee siihen mun viereseen rappuun. Porttikonki aukeaa. Se, kun se on siellä rapussa. Asunasta ja kaunis nainen. Sieltä tulee semmoinen blondi, jolla on semmoinen Playboy-loko. Järkyttävät tissit, minihame. Järkyttävät tissit. Joo, se tulee siitä, niin mä vetän röökiä sen, se katsoo mua ja hymyilee sillä lailla tosi flirttaavasti. Se menee sitten ohitte. Ja sieltä näkyy käsi, mikä avaa sen rapun. Ja hän oli tilannut varmaan, sitten mä veikkaan, että mun olisi pitänyt jäädä siihen. Toiseen röökin vetämään kattoa, laskee kellottaa se aika, että 5 minuuttia. Niin joo, että
paljon se tuli meni aikaa tässä. Ja mä veikkaan, että ne tytöt varmaan, jos mä olisin siinä hommassa, niin mä koettaisin niin nopeata hoidella sen asiakkaan, että pääsee hyville tuntipalkkoihin. Mä luulen kanssa, että se on varmasti kyllä. Ei ne sinne jättiäksä elämänsä purkamaan, ellei sitten, no okei, tuntiliksaus mennä, mä veikkaan, että se on per persepano tämän verran, täyssetti tämän verran, suihiottu handshopi tämän verran. Mutta kun se kuitenkin, tietysti, mä en osaa nähdä sitä niin, että se käy niin kuin noin eläimellisesti, vaan se on vähän silleen, että et nainenhan siinä on ammattilainen ja mies on tilaaja, varmasti amatööri, niin se nainen varmasti vie sitä tilannetta vähän silleen niin kuin eteenpäin. Mä veikkaan, että se tulee sinne niin, ja meillä on sitten sääntö, että suojattua seksiä harrastetaan, ja oli tilannut tämän, tai sitten haluatko nyt muuttaa vielä tätä juttua? Okei, otapa vaatteet pois. Oho, noinko meinaat? No siis onhan se, että se on esineellistämistä kummaltakin puolelta. Oho, mä luulen, että se menee kyllä sulavamme. Mä veikkaan, että se menee ihan kylmästi kaikki tätä, mikä on homma nimi. Se menee niin, että ei siis mä tulin, silleen, että tilasit, että mä tuottaisin sulta suihin, haluatko, että mä tuon sohvalla vai tuossa sängyllä? Okei, ota housut pois, ootko pessyt kalus? Mä käytän kortsuukasta, mä haluan herpestä. Onko pessyt kalus? Joo, tai käy pesemässä. Mä sanon, että jos mä olisin tilannut naisen, ja sieltä tulee tollanen emäntä, ja ketä sanoo, oot tilannut suihinoton, otanko tuossa sohvalla, onko pessyt kalus, ei muuten ota poske, jos et ole pessyt kalus. Mä sanon, että vittu painu ulos täältä. Ei vittu varmaan kuuntelisi pätkääkään, mutta painoin lehmän vittuun. No, tuossa on 50 vittu vaivan palkkaa, jos lähden sut vittuun. Jos nyt pakotettaisiin mieshuoraksi. Sut aseella uhaten ja koko sun sukua uhaten, että sinä Allu olet nyt tämän päivän sihteeriopistossa. Nyt sut on tilattu ottaa suihin tonne Konalaa. Sä meet sinne sisään, siellä on se päärynävartaloinen tyyppi, jolla on se viiden minuutin. Kysyksä siltä ekana, hei mun piti ottaa sut suihin. Sä vittu peset sen vitun nysän, tai mä lähden vittuun ja annan no, koko suvun kuolla. Okay, mä en tota likasta vittu nysää suhniota. No mut mä en vittu sanois sitä noin. Nyt mua uhataan aseella tuohon vittu ja mä oon siellä vittu pakolla siellä tekemästä asiaa, niin kyllä mä tekisin siitä tilanteesta viettelevän ja sille niinku asiakkaalle antaisin asiakaspalvelua. Tekisin sitten siellä se, että vittu, voinko mä tulla istua vähän peremmälle. Mitä sua kiinnostaa asiakas? Mä menisin tasan tarkkaan sinä vaiheessa, kun se ovi aukeaa. Happy Placeen johonkin tonne mun mieni syövereihin. Ja mä kuvittelisin, että mä nuolen jonkun hyvännäköisen naisen pillua, kyllä. Jolla samalla kun kikkeli. Poskeeni tulee kuumotusta vähän mekaanisesta aktista. Mä ajattelisin varmaan, että tää on mehujää, mutta on vähän lämpimä. Nimenomaan, joo, kyllä. Mä olisin Happy Placeissa, niin mä en todellakaan yrittäisi tehdä sitä mitenkään miellyttävää siis kellekin. Jotenkin mä haluaisin kuvitella, että ne naiset ei tee sitä niin brutaalisti, vaan ne enemmänkin tulisi, ajaisivat itsensä sisään sille hempeilevästi ja ehkä jopa tekisivät siitä tilanteesta erottisen ennen kuin menisivät itse asiaan. Jos mä ottaen kotiläksyksi, mä selvitän kaverilta, miten se tapahtui käytännössä. Joo, mutta ehkä jos me saataisiin tänne oikeasti nainen, niin mä olisin vitu ujo, mä olisin hiljaa koko aika, mä en keskustelisi mitään. Tai siis tuossa istuin, niin sä et keskustele. Joo, se voi olla, että mä oon niin ujo. Miksi? Ei, mä tiedän, mä voisin mennä lukkoon siitä ihan vaan siitä, että se on seksiä. Ei hirveän kaukana meistä istu, koska toi stonga on näin lyhyt. Ne indeed. Se tulee tuohon keskelle. Tuohon ja sit kun sillä on se minihame, niin mä sanon sille, kuiskaan sille, levitä sit ne haarat sinne Alluun päin. No mut kato, sä oot niin pelimies ja vittu, mä oon tällainen vittu niinku kokematon pojankloppi suhun verrattuna. Vittu sä hänkytät siinä. Mä olisin ihan varmana tollanen. Ottanut poskeen. Mä olisin varmaan just tollanen. Otatko poskeen? Ei kun. Mä olisin just tollanen. Mä hänkyttäisin siellä sekoilisin sanoissa, niin olisin niin läpinäkyvä. Ei se mitään, minä olen tässä. Isällisin ottein sinä ottaisit hempeä naista kainalosta ja sanoisit, minä vien tämän maaliin. Kyllä. Indeed. Viedään podcastin maaliin. Antaa Allun lauleta rauhassa. Joo, antaa Allun. Tuossa nyt hikoilla ihan rauhassa, niin. Mutta mä voittaisin mikinkin pois, sä voit vaan hinkkaa sitä stongaa siinä sitten. Nyt meni jo vähän yöksi. Ja sitten kun Allu menee, mä meen kuselle, niin mulla on niin, nyt sitten sieltä aika. Joo, mulla on nyt todisteet, että se on puolen tunnin välein. Niin, jos sä menet valtin välein, kyllä. Ei käy juttu, että mä kävin salilla ja justiin join paljon vettä, vaan sä menet lapastaneet. Niin se voi olla. Ja sit sä saat kokea sen tumputtamisen. Hei, mulla on yksi aihe, mistä puhutaan vielä, mä käyn vielä kerran kusella. Se on tasatarkkaan puoli tuntia tää sykli. No niin, nyt se tulee takaisin sitä. Miten ne moottori saa autokorjaamassa? No niin, rakkaat kuulijat. Sessiomme päättyy kohta ja pääsemme tässä aiheeseen, mitä sivuttiin tuossa edellisessä podcastissa myöskin. Mitä me sivuttiin?
aiheeseen, joka osiolta voisi olla nimekkeenä, mitä ei pitäisi kysyä parisuhteessa naiselta. Eikö me käytetään jo? Joo, osittain. No, okei. Okay. Eli tämä on ehkä sellainen kaikkein suurin sudenkuoppa ainakin mustasukkaiselle ihmiselle käydä utelemaan eksistä. Ootko taas mennyt? En ole, mutta tosiaankin tämä jäi vähän kesken tämä aihe siltä osin, koska tosiaan en nyt ihan tasan tarkkaan muista enää, mitä me keskusteltiin aiheesta, mutta mä oon äärimmäisen mustasukkainen omasta eukostani ja hän tietää sen. No kyllä, se ei saa minaria käyttää. Niin. Joo, mutta että joskus mä myöskin, oot varmaan huomannut, että mä oon vähän ajattelematon. No joo, pitää paikkansa. Mä oon tällainen vähän ehkä, saatan avata suun ja vähän hyvin myöhemmin sitten ajatella, että mitä sieltä nyt tuli. No niin. Niin joskus tulee, katsotaan vaikka leffaa ja sit siinä nainen tekee jotain miehen kanssa ja sit mä saatan kysyä ihan varta vasten, onko sul hei käynyt noin ikinä kenenkään kanssa? Häh? Joo, siis jos leffassa jotain naisen ja miehen välillä tapahtuu. No on elokuvia. Joo, mutta siis mä tarkoitan tilannetta. Mutta minä niinku tyhmänä menen avaamaan tämän suuni ja kysyn ihan häneltä suoraan, että onko sulla kenenkään kanssa käynyt noin? Alkuaikoina, kun hän ei vielä tuntenut minua niinku näin tätä vastaan. Vastaat rehellisesti. Niin. No, kysyksä häneltä semmoista kohtaa, kun mies, katsot vaikka Once We Were Warriors, mä otin ihan ihme hakkaa naista sen. Onko sun ikään noin? En, mä en käynyt ikinä, tollasta mä en kysyn. Okei, okay, kannattaisi kysyä varmaan kaikista tilanteista. No joo, ehkä. Mutta että mä sain, nyt tuli mullekin. Jestas, mikä tilulilu, saatan. Niin, mutta nyt se armaani siellä kuule odottelee pillulevällään. Ja joo, niin menit sit kysymään. Niin. Mä menin kysymään ja mä en pitänyt vastauksesta. No niin, okei, okay. Kannattaisi kysyä silloin, kun mikä vastaus niin kilpaa. Nykyään, jos sattuu seksä silleen, että mä kysyn jotain vahingossa tällaista typerää, niin se kysyy multa ihan suoraan, että Allu, haluatko sä tietää vastauksen? Niin sit siinä mä vasta kelaan, että hei, en mä kyllä oikeastaan halua. Niin, joka taas se vastaus tarkoittaa sitä, että sieltä tulee jotenkin paskaa, eli ei tiedä. Niin, indeed. Mutta siinä sä oot jo saanut sen vähän niin kuin osittain paskaa jo naamalle, koska sit sieltä olisi tullut sellainen vastaus, mikä sua ei olisi miellyttänyt. Joskus sun naisen pitäisi vastata jatkossa. Anna vinkin nyt Niinalle. Vastaa Allulle jatkossa. Allu rakas, jos nyt ei puhuttaisi tästä asiasta yhtään enempää. Kiitos. No, et pahota mieltäsi. Niin, taas. Koska jos sä hän vastaa näin, että Allu, sä et halua tietää. Niin. Tarkoittaa sitä, että se on huono vastaus. Koska jos hän muuten hän vastaisi Allu, sä todellakin haluat tietää, että ei ole ikinä. Tän sä haluat tietää. Hiero vähän käsiäsi yhteen ensin, kohta sä saat. Vastaa Allulle jatkossa. Allu rakas. Jätetäänkö tämä aihe taas puhumatta? Oi vitsi, ei liity meidän suhteen sen minä. Allu rakas. Allan rakas. Allukonda rakas. Vitsi, toi kuulostaa hyvältä. Se vaan niinku soit. Se on vähän niinku tällainen sointu. Allu rakas. Allu Kondan rakas. Pitikin mennä sanomaan, saatana. Toi. Älä muuta sano. Se jäi soimaan. Oi herra. Korvien väliin. Se on, siellä kaikuu kovasti. Joo, ei kannata miehen mennä naiselta. Naiset ilmeisesti ei niin herkkiä tämän suhteen ole. Että ei, mutta ne varmaan ymmärtää paljon enemmän. Ne on paljon fiksumpia kuin me. On jo tunneäly erilainen. Ne on kauniimpia kuin me. Niin, ne on paljon parempia kuin me. On. Mutta on hulluja mustasukkaisia naisia kanssa, jotka on niin kuin tulevaisuuden mustasukkaisia. Mä en ole kokonut sellaisia. Se on ihan pelseriästä. Että onko sulla ollut kovin mustasukkainen nainen? Onneksi ei hirveästi ole ollut. Se ei se olisi niinku oikein riasaksi asti. Eikä se mun työssäkään, se olisi tosi vaikeaa. Mutta onko sulla ollut kuitenkin sellaista, että sä oot tuntenut itsesi, niinku, että oliko se mustasukki, kun nainen oli mustasukkainen susta, niin oliko se niinku hyvä asia, että hei, toihan pitää mua niinku vittu no, alfana? En mä kokenut sen, niin ehkä se olisikin ihan kiva kokea semmoista. Niin. Mutta en ole onneksi kuitenkaan kokenut, ehkä se olisi huonompi juttu sitten kuitenkin. Tässä hommassa varsinkin, että mä kuvaan alastomia naisia. En alastomia, mutta fitness-naisia, jotka treenaa, niin ehkä se jollekin voisi olla ongelma, jos on huono itsetunto. Niin, totta. Onneksi ei ole tapahtunut tätä, koska sitten olisi persere eikä valehdella, että mä menen kuvaan Allun kanssa. Niin, nimenomaan. Sitten tuleekin kuvia Minno Pajulahdesta, että Allu on vähän kaunistunut tuossa lähiaikoina, niin, että niin, tuo Pajulahti vaan eksy kuvaa. Tuli sattu tuohon samaan aikaan Masalaan, mutta niin veti sanattomaksi tuo äskenen. Luurit oli kiinni ja mua kehuttiin ihan vitusti. Joo. Tämähän nyt melkein alkaa erektioimaan. No ei nyt sentään. Oi. Toi oli sun reaktio siihen, kun minä sanoin, että mua alkoi erektioimaan. Hikkasin ja sitten haukottani päälle. Joo, nimenomaan. Eli ilmaisin hyvin vitun vähän mielenkiintoista erektiokohtaa. Kyllä, näin. Minä tulkitsin siis oikein. Joo, eli
naiset kestää ilmeisesti helvetisti paremmin semmoista, että miehensä entiset seikkailut tai kyllä, bla bla bla. Ehkä ne ymmärtää, että miehet on koiria, ne menee vaan reijän perässä. Naisille on se tärkeämpää, ootko sä rakastanut palavasti edellistä? Ei niinkään, niin onko sulla hyvä vittu, niin oliko se parempi pillu kuin mulla? Onko ikinä kuullut, että kukaan kysyisi noin? Hei, oliko sillä parempi pillu kuin mulla? Mut miehet on kyllä kovin kysymään, oliko se isompi? Oliko sillä parempi kyrpä tai isompi niin, kyrpä, joo. Kovempi kyrpä tai niin. Paksumpi kyrpä? Niitä monia eri kysymyksiä tuohon kyrpään liittyen. Niin. Naiset ei kyllä, niin kuin mä veikkaan, että ne ei ajattele samaa tapaa. Mä luulen kanssa, kun ne on jotenkin niin kuin kypsyneempiä, varttuneempiä ton suhteen. Niillä on erilainen, ne kiihottuu eri tavalla, ne arvostaa miehiä eri tavalla. Arvostaa miehiä kyllä, eri tavalla. Kyllä naisilla varmaan on helvetisti merkitystä miehen itseluottamuksella, miehen, miten mies häntä kohtelee, miten mies häntä kunnioittaa, on hänen turvana, miten mies niin kuin on mies hänelle, eikä niinkään, kun miehelle on aika lailla enemmän seksuaalisesti ollut tärkeää. Mutta uskotko, että tuolla ei ole sellaisia naisia, kenelle olisi tärkeää se, että hänellä on parempi pillu kuin edellisellä? Hänellä on tiukempi pillu kuin edellisellä, hänellä on kauniimpi pillu kuin... Mä en kuullut tuommoista, että niin kuin naiset vertaisivat toisista pilluja. Niitä sitten ei vaan kehtaa kysyä. No, mä en usko, että se edes on niin. No, sä et usko, koska sä et ole kuullut sitä. No, mä ainoasti ajattelen, että naiset ei ajattele samalla tapaa kuin miehet niin kuin sukuelimistä. Et kuiskit. No, pakkohan niitäkin olla moneen junaan niitä naisia. On, mutta ootko ikinä nähnyt keskustelua, että naiset keskustelivat keskenään internetissä, että mitenkäs kirjaa niin kuin asteikolla niin kuin sulla on pillu. Mutta kyllä äijät on vittu koko ajan puhumassa kullista. Niin, mutta kyllähän naisetkin kuitenkin pitää niin kuin löysää pillua varmasti huonompana kuin tiukkaa pillua, joten mutta, kyllähän tämäkin niin kuin sellainen kriteeri on. No joo, mutta esimerkiksi se, että miehille tulee koko ajan isompi penis tällä pillerillä, ota Viagra, niin nussit niin, 5 tuntia. Joo, ei naiset tule kireempi pillu tällä. Niin. Tällä et laukea kuin vasta vittu silloin ja silloin. Tai tällä tulet 2 sekunnissa. Ei ole naisille mitään, koska naisille ei ole tarvetta. Naiset ei ajattele samaa tapaa. Ne ei elä vittu saatana pelkästään sen reikä ja vittu patukka tyylisesti. Miehet elää niin helvetin yksinkertaisesti. Muna, pillu, edestakaisin. Nyt täytyy kysyä. Mä menen omalle emännelle ja esittää tämän kysymyksen ja mä kuuntelen vastauksen. Mutta kysypä omaltasi. Kysy omaltasi, että halusko hän tietää, että niinku, tai sä sanot hänelle, että sinulla on kaunein pillu kaikista kokemuksista naisista. Kato hänen ilmeensä sen jälkeen. Onko se sellainen hämmentynyt, että mitä vittua sä Maikki sanot, vaan onko sen silmät suuret? Mä oon puhunut tästä asiasta, että pimppejä on monenlaisia. No mutta oot sä sanonut, että sulla on kaunein pillu koko maailmassa. Mun mielestä naiset ylipäätänsä ei ajattele Eli sä et ole sanonut sille? Olen sanonut, joo, et, niin kuin visuaalisesti, mutta kun naiset ei ajattele pilluaan visuaalisesti sillä, että ne niin kuin miehellä on uloke. No mutta ootko sanonut konkreettisesti, sun on tiukin pillu kaikista mun kokemista naisistani. Huomasitko, kuinka mä supistelin mun huulia samalla, kun mä oon tiukka? Mä oon kehunut sitä joka ikinen kerta, mutta en mä niin kuin... Sä et halua laittaa... kategoroihin en entiset halua, en, plus nykyinen. En, koska mä en oikein, mun mielestä pillukulli on eri. Niin no eri mutta mistä sä tiedät, että jos tää tuntuisikin hänestä hyvältä, jos sä sanoisit, että sä oot ainutlaatuinen. No mä tunnen hänet niin saatanan hyvin jo, okay. Että ei ole varmaan minkäännäköistä merkitystä. Kokeile. Katso hänen silmiinsä ja sano, sinä olet no, mä ainut kertainen koko maailmassa. Mä tiedän niin hänet ihmisenä sillain, että silmät ei suurenisi. Kö? No ei varmasti tapahtuisi minkäännäköistä reaktiota siinä, koska naisille ei se merkitse samaa tapaa kuin miehille. Okay. Naisille me et sano, voi että sulla on vittu ihana pillu. Ei ole sama kuin miehille, että sulla on muuten vähän liian iso. Se vaikutus miehelle on vitusti paljon. Vähän liian iso. Joo. Mistä tuo tuo? Ehkä. Oliko tuo konkreettisesti sinulle sanottu? Tai melkein liian. Jos olisi melkein, yhtään iso, jos olisi yhtään isompi, joo, niin ei mahtuisi. Niin ei kerta kaikkiaan. Miehet nyt ovat vaan vittu kullipillu bla bla tissi. Kullipillu bla bla tissi. Joo. Naiset ei ihan elä samalla tapaa ajatusmaailmassa. Naiset voitte tulla meidän podcastiketjuun sanomaan tämä. Pitääkö tämä minun väittämäni paikkansa? Naiset ei elä visuaalisesti samalla tasolla seksissä kuin miehet. No, mutta teille merkitsee enemmän
kaikki muu tunne, yleinen fiilis hei, siinä. Hei, hei. Kyllä naisille merkkaa se, jos sä sanot, että sulla on paras perse tai parhaimmat tissit, mitä mä oon ikinä nähnyt. Kyllä se merkkaa, mutta nyt puhuttiin pillusta. No mun se on same asia. Perse ja tissit on muokattavissa pilluja. Pillu, no mutta ehkä se on vielä niinku hienompi asia, koska sä oot syntynyt sen kanssa ja se on sellainen, se on sun. Sitä ei voi muokata. Se on osa sinua. Ihan sama kuin miehistä kehutaan kuulista. Mä väitän silti, että naisille tämä asia on merkityksettömämpi kuin miehille reilusti. No mutta tästähän me voidaankin, ei laiteta gallupia nyt erikseen, koska mä hävisin viimeksi. Joo. Uskotko tässä mua kanssa? En, mä kysyn omalta naiseltaan tästä. Mä edelleen sanon sulle, että sun yksi vitun otanta ei tarkoita hevon vitun mitään. Se on mulle kaikki tässä maailmassa. Joo, ja se sanoo sulle just sitä, mitä sä haluat kuulla. Se ei ole ollenkaan validi tässä. Mutta sen takia mä mulla puhun, onkin ihan vitun hyvä puhun olla. Mä puhun koko aika yleisesti, miten naiset kokee seksuaalisen elämän. Se on ihan erilaista kuin miehillä. Mulla on vittu otantaa tähän. No mä uskon luotan niin naiset sua, ei ajattele... Painanut menemään tuolla, kyntänyt peltoja. Kuten mä sanoin. Nainen ei kiihotu samalla tapaa sukuelimestä kuin mies. Niin, mutta varmastikin se, mä voisin kuvitella silti, että nainen tykkää siitä, kun hänen elintänsä kehutaan. Että hän pitää itsensä spesiaalina sinulle. Kyllä varmasti, että sulla on ihanan tuntunut. Ei vaan kaikkein paras. Et sä voi mennä sanomaan tuommoista. No kaikkein paras, mitä olet ikinä sinä kokenut. Just, se on ihan sama kuin sulla on kaikkein isoin kulli. No uskot, indeed. Uskotko sä sitä? Vähän täytyy uskoa. Niin, vähän täytyy uskoa joo, mutta onko se millään tavalla... No onhan, kyllä sä saat vittu rintakarvat nousee vähän korkeammalle, kun se on vittu on sanottu, että sulla on kaikista isoin kulli. No naisille sillä kuitenkaan niin paljon enemmän, niin paljon merkitys kuin miehen. Merkitystä varmasti on jotakin. Totta kai se kehut naista mitä kohtaa tahansa hänessä. Joo, mutta mä vähän veikkaan, että miehelle on helvetisti tärkeämpää tuon visuaalisen puolen kehuminen kuin naiselle. Naiselle on joulukomuna kehuminen ylipäätänsä, mutta mennään täysin erogeenisiin alueisiin, niin... Okei, voi olla. Voi olla, mutta mä siltikin uskon, että naista, kun lähettäisiin niin oikein kehumaan sillä ihan just niin kuin yhtä osaa hänestä. Mitä se nyt alkaa? No täällä on nyt tullut kommenttia. Mihin? Siitä, että sä oot liian myöhään täällä. Tule jo kotiin sieltä. Peiton alla on kylmää ilman sinua. No Minttu vastaa täällä, kun mä pistin tallokyselyä multa hassuja. Okei, siis sä laitat tässä vaiheessa. Kun laitoin. Missä vaiheessa? No, se luulee, kusella. Että naihenkin joutuu miehen kullissa visuaalisesti. Niin joo, se oma on eri asia, mutta randomi ei ole enää mitään. Ja enemmän merkitys on se, kenessä on kiinni. Niin, mutta mähän sanoinkin just, että jos mä runkkaisin, ja mä näyttäisin sitä mun kulliaani, kun mä runkkaan siinä videonauhalla tolle mun emännälle, niin se kiihottuisi siinä. Kyllä varmaan me puhuttiin siitä, että siitä me mentiin siihen, että kiihottuiko naiset yleisesti. Sun emäntä voi kiihottua jo susta. Mun kullista. Kyllä, joo. Mun kullista. Kyllä, sinusta, mutta minun se ei tarkoita, että jos alat lähettelemään niin kuin noi ulkomaalaiset tekee, niin ei varmaankaan joo, kyllä. Niin naiset kokee sen ihan eri tavalla vastenmielisenä, kun mies saa alastonkuvan naisesta, niin se kokee sen erittäin... Paljon positiivisempaa. Hei. Eli mun täytyy sanoa, mä oon saanut, itse asiassa mä oon saanut Facebookiin alastonkuvan naisesta. Ja se oli ilmeisesti ihan oikea, koska se oli lähettänyt muillekin alastonkuvia. Ja se aloitti sen chatin jotenkin silleen, että moi, sä oot komea. Ja mä olisin, että kiitos. Joo, se ei ollut oikeasti noin. No, anyway, kuitenkin. Joo, mä nyt spoilaan mutta sulla. Sen jälkeen siinä oli joku pari lainia just, että haluaisitko tavata tai bla bla. Mä joo, se on karvanen homo, joka haluaa vastineeksi kuvan susta. Voi olla, joo. Niin mut se on se, oikeasti. Mutta no. Nyt puhutaan siitä, kun se lähetti mulle kuvan itsensä alasti. Ja ei, mun täytyy sanoa, että mun ensimmäinen reaktio ei ollut wow. Vaan se oli vähän sellainen niin kuin... Joo. Mitä vittua? Joo, sä voit hämmentyä, mutta sulla ei tule semmoista, mitä naiset hyvin helvettiin. No ei ole tullut sellaista, mutta oli ensimmäinen sanoa, mitä vittua? Kun mä olin jo sanonut, että mä oon niinku varattu ja näin. Mitä vittua? Okei, mutta jos niinku naista pommitaan, ne on vittu saa niitä päivittäin. Ne saa niitä päivittäin randomit. Snapchatissa ja Instagramissa tulee naisille. Ja hyvin monet naiset on tästä puhunut. Ja naisessa on semmoista, siihen jopa oli keksitty semmoinen juttu, naiset oli keksinyt itse. Jos saat peniskuvan, lataa valmiiksi helvetin monella ja peniksiä ja lähetä ne takaisin sille kaikki kerralla. Okei. Kuulemma se, loppuu. Se auttaa se kuulemma loppuu, joo.
koska tota, miehet jotkut ajattelee juuri niin, että kun hän kiihottuu, kun nainen näyttää, niin kuin levittää pillunsa, hän kiihottuu, naisen on pakko kiihottua hänen seisovasta kalustaan. Ei pidä paikkaansa. Naiset vieroksuu sitä, että jos naiset tulee niin 10 kullikuvaa päivässä, niin se on jo sillä että vittu oksettava. Joo, se on jos totta, mies saa 10 alastokuvaa päivässä, se on, että vittu, outoa tämä on, mutta ämmät lähettelee mulle, ottaa vähän no, sulka hattua. Niin joo, kyllä varmaan sulka hattua. Kyllä. Nainen ei ota samalla tavalla. Ei, ei. Niin nainen ei kiihotu samalla tavalla visuaalisesti, yleisesti miehistä. Et kuten tuossa Minttu sanoi, niin ehkä oma mies on, kun se on tunne sille siihen, niin on eri asia. Mutta naisilla se tunne on niin tärkeää siinä. Niin se visuaalinen kiihottuvuusaste naisella, kun eihän, mieti nyt vittu normimiestä, eihän, mikä siinä kiihottaa? Pömppömaha ja karvoja ei siellä. Ei kaikilla ole pömppömaha, no karvoja suurimman on siellä täällä. Suurimman osalla ei voi mitään, jos on karvoinen mies. Niin kaikki on treenattu. Siitä, mutta, niin. Ei kaikki on vatsalihakset näkyvissä ja suonia joka paikassa ja raamikkaita. Ei ja kaikkia kiihota suonet ja ei, vittu vatsalihakset. Joo, mutta siis ja kyllä no Calvin Klein-mallin tasoisia, mitkä on niin kuin näyttäviä miehiä, laitettuja miehiä, komeita miehiä. Ne ehkä alkaa naisessa herättää visuaalista, mutta ne on vittu ihan super pieni osa, mitä mies oikeasti on. Niin miestä kiihottaa alaston nainen paljon paljon alemmalla tasolla kuin naista. Joo, totta, mutta ei kuka tahansa kuitenkaan. Et jos on ihan niinku loppuun revitty römpsä ja sellainen todella no, niinku kyllä ymmärrän joo tämän ääripään, mutta jos me otetaan ihan perussuomalainen alastonmies, onhan se vitu kauhean näköinen. Ja otetaan perussuomalainen alaston nainen, se jostain syystä on vaan paremman näköinen se nainen, vaikka se olisi milloin vähän milloin oot nähnyt perussuomalaisen miehen? Elokuvissa vittu vähän väliä. Kun niitä on mistä sinä, että se on niin perussuomalainen? Se on yksi otanta ei, jostain. Kato kadulla, semmosia ne on kaikki. En mä näe niitä ilman vaatteita kadulla. No kyllä sä nyt näet kropamuoro aika paljon. Kapeet, hartiat, leveävyötärö. Perset ei ollenkaan, vittu, siellä on ihan lattavaa. Miehet on semmosia. Miehen rasvakertymä on alavatsassa. No se on kyllä joo totta. Joo, että ja naamassa ja tuolla. Naisissa kun se kerääntyy, naisilla perseeseen yleensä, se perse on housuissa, vaan isompi ja pyöreämpi. Miehenä se valitettavasti tulee vittu tohon vatsaan. Sulla on se vitun kumpu vaan tossa, sulla ei mitään kiihottavan näköisenä. Ja mä sen takia naisten ehkä tarviikin kiihottua miehestä sen miehen. Ja mä en, hei nyt kaikki väärin ymmärtävät kusipäät. Tää oli tällainen pysäytys. Joo, stop! Antakaa mä sanoin niin kuin akku loppuu tosta. Tää ei tarkoita, että te paskakroppaiset miehet ootte huonoja. Te olette todennäköisesti ja voitte hyviä olla rakastajia. Hyviä rakastajia. Hyviä rakastajia, upeita miehiä naisellenne. Kaikin puolin hyviä miehiä, kelpoja miehiä, voi olla isokullisia ja pienikullisia. Tämä ei tarkoita, että olette miehenä huonoja. Nimenomaan. Mä puhun vain ainoastaan, miten olette vaan läskejä. Niin, miten nainen kiihottuu eri tavalla miehestä kuin mies naisesta. Toivottavasti kaikki ymmärsit tätä. Onko teillä loppumaan sakku vai? Joo, kato, otin laturinkin, mutta se on 3% vielä. Okei, tähän voidaankin kysyä tällainen random kysymys. Oletko ikinä kiihottunut miehestä erottisesti? Miehestä? Kestää kauan vastata. Hyi vittu! Hyi vittu! Ei kun mä mietin oikeesti. Älä viitti. Mä mietin niinku siis, että niinku erottisesti miehestä. Ootko kiihottunut en erottisesti siis miehestä? En sillä lailla erottisesti miehestä, mutta siis joku mies voi näyttää niinku. Sä oot jollain tavalla kiihottunut siis miehestä. En kiihottunut, mutta älä vittu, pitääkö sun verran vaikeasti? Ihan vittu vaikeasti, eikö koska tää on niin hyi aihe. Meillä on niin tossa monta on mies, astetta jollain asteella. Ei, vaan joku mies voi keskimmäistä enemmän miellyttää mun silmää visuaalisesti, mutta ei seksuaalisessa mielessä. No mä puhuin kiihottunut. En ole kiihottunut miehestä, joo. No sun olisi pitänyt heti vastata, en ole. Mä en eikä halua jäädä miettii. Ei, mun mielestä jos me keskustellaan, niin on hyvä vähän niinku. No vittu, kun aika syvältä sait penkoa tuota vastausta kyllä. No leikitään sitten sun mielestä, mä oon kiihottunut miestä, mutta siis en seksuaalismielessä kiihotu, mutta kyllähän nyt joku voi näyttää, että vittu, oot upea kroppa, saatana. Ei. No kato Thomas Finlandin vittu kahvipakettia, on ei vittu hyvä perse. En kato, en naisen, miehen persestä sulla en ikinä tuu sanoa. Sulla on vitun homofobia. Oot niin on, mutta mä en tuu ikinä sanoa miehen persestä, että sulla on hyvä perse. Ikinä. Sulla on vamma päässä. Anteeksi, mulla on tosi pahalla, mutta minä en tule ikinä sanoa miehelle, että sulla on hyvä perse. No monella miehellä on hyvä perse. On, mutta ei mun sanomana. No ei, sun tarvitse sitä sanoa. Mulla on ehkä vähän homofobia, mä en voi sille mitään. Ei se ole homoutta sanoa miehellä on hyvä muotas pakalla. Se on, se kehu toisen vittu saman sukupuolen naiset olemusta. Naiset sanoo sitä panoperseeksi. Ai hyvää persettä. Kyllä. Millä tavalla se on millään pano? No kun se supistuu, niin ne pakarat menee. Se on semmoinen, se näyttää naiselle. Naiset katsoo paljon lantiota kuitenkin mies semmoista aluetta tossa. Niin, tonne notta joo, koska niin kyllä hei pakarat on naiselle sillain niin kuin yksi visuaalinen osa enemmän kuin se penis.
Monet naiset voi tykätä esimerkiksi selkälihaksesta keskimääräistä enemmän. Niin, mä oon vasta nyt ruvunut treenaamaan, mä oon vuoden treenannut jalkoja, niin mulla on vasta vuoden vanha perse. Hmm? Ja nyt sä vasta sit sanot, että naiset tykkää noin paljon perseestä. Ei, ne, mä en tarvita paljon, mutta jos miehestä pitää joku osa ottaa, niin ei siitä tavallisesta miehestä, kun se ei silloin mitään vitun persettä, se roikkuu. Mutta jos me pistetään podattu kaveri, niin kyllä se naisella siihen lantion seutuun hakeutuu ja rintalihaksiin ja selkälihaksiin. Joo, kyllä varmasti. Käsivarsiin ehkä vähän, mutta ehkä naisen kuitenkin katsoo enemmän sitä hanuria. Mä sanon siltikin vielä jotain rintalihaksia ja näitä niinku tosta, niinku miehekkäitä ehkä, ehkä hartioita ehkä rintalihaksia. Ehkä tyrkyllä enemmän vähän, mutta tota, varmaan naisten rintalihaksia jo pitää semmoisena. Milloin oot viimeksi käynyt uimahallissa? En vittu, tosi paljon aikaa. Eli sä et ole nähnyt tällaista läpileikkausta suomalaisista? En sillä lailla, että olisi siis 15-20 vuotta, en muista. Siis tuollainen keskivertonainen, suomalainen nainen, kun sä sanoit äsken, että se on kaunis. Mä voin sanoa, että en mä sano, että se on kaunis, mutta siis jos miehen verrataan, niin kyllä se on, siinä se on aika sama. Se on, siis, täytyy sanoa, että meillä kummallakin on ehkä normista poikkeavat naiset. Omakin on mulla urheilullinen nainen, niin kyllä se on niin, niin poikkeava siitä. Tästä ei ole kovin kauan aikaa, kun mä olin tyttärinen kanssa uimahallissa, niin kyllä se on aika masentavaa katsottavaa. No, varmasti, mutta mä en tiedä. Siellä ehkä on jo semmosia, meillä on osa ihmistyypeistä semmosia, että ne on jo niin paskassa kunnossa, ne ei enää välitä. Ne on niin muka sinut itsensä kanssa, mikä ei pidä paikkansa, ne ei enää vitun välitä siitä. Sinut itsensä kanssa? Ne väittää olevansa niin, vaikka se ei pidä paikkansa kuitenkaan, mutta ne ei enää välitä, ne menee ilman paitaa. Mitä huonommassa kunnossa sitä vähemmän on vaatteita kaupungilla näet? Koska se on se, että jos sä oot podattu, et sä voi paitaa tämän manskul pois, mutta jos sä oot ihan römpsämahainen, karvamahainen suomalainen mies, niin sä voit ottaa ihan huoletta, sä voit vaikka mitä paskemmassa kunnossa sitä törkemmässä voit käyttää, sä voit spurkuna paskantaa 3 cm patsalla, kuka ei katso sua. Mutta heitäpä tuplahaukset siinä tanktopissa, kaikki niin katsoit vitu kuin ylimääräinen kusipää. Aika hassu, joo näin on, mutta ei ulkomailla, on. Ulkomailla ei näin. Ei ole, mutta Suomi on Suomi. Täällä Suomi on tämmöinen pikkuinen takapajuinen persereikä vaan täällä pohjoisessa. Suomalaiset on kateellisia katkeria kusinaamu. Mun tyttöystävä sanoi just, hän kuuli jossakin sanoa, että suomalainen ainoa ihminen maailmassa, joka on valmis maksamaan 50, ettei naapurissa 100. Toi oli jossain mainoksessa, no ihan joo, kyllä totta. Ja suomalainen on valmis ampumaan itseensä, jos se luoti osuu naapuriin. No toi oli aika kauan. Ja Vertti Harjoinen puhui Expossa justiin, piti siellä puhetta Fitfarmin sändillä, että on kahdenlaista kateutta, on suomalaista kateutta ja amerikkalaista kateutta. Suomalainen kateus sitä, että vittu tuolla homolla on parempi auto kuin mulla, toivottavasti se hajoaa se auto. Amerikan kateus sitä, että ei juman kautta tuolla, mä haluan samanlaisen. Niin, nimenomaan juuri tuo, että miten sä sait sen, joo. Kerro mullekin. Suomalainen kateus, mihin mä oon törmännyt nyt viime aikoina todella niin kuin vahvasti. Vahvasti. Mun epäonnistumista toivotaan niin paljon, vaikka sillä ei mitään vaikutusta kenenkään elämään kuitenkaan. No missä se voi saada henkistä tyydytystä? Voi saada, mutta ei se siitä pitkäksi aikaa saa. Eli toisen epäonni on tärkeämpää kuin oma onni. Mieti, miten sairasta. No, mutta mun mielestä se on täällä ihan enemmänkin niin kuin tapana. Joo. Toivotaan enemmän toisen epäonnea kuin oma onnea. On ihan käsittämätöntä, ettei pyritä itseensä niin kuin pyrkii samalle tasolle. Pyrkimään itse parempaa, ei välttämättä samalla tasolla. Vaan niin kuin vielä parempaa, kyllä. Jossakin paremmaksi, työelämässä korkeammalle, ei pyritä. Jumitutaan johonkin ja jäädään siihen makaamaan. Sitten toivotaan, että muutkin putoaa samalle tasolle. Henkistä kommunismi, ihan törkeä älytön ajattelu. Henkistä kommunismi. Nyt mä luulen, että me tultiin päätökseen. 2:25. Ei, tää yes, huonosti sir. Mennyt. Hienosti puoli tuntia venytettiin. Vedäs outro. Kusitauon verran venytettiin. Outro. Hei, me voitaisiin ottaa uusi pituus. 30 minuuttia on Allun kusema. Hohoho. Joo, mua tulee Allun kusema. Aika huono outro. No on poron kusema. Kusemaan. Heitä nyt kunnon outro. Kuinka tämä. Pitkän matkan poro menee ennen kuin se kusee? Nyt on Allun kusemaan 30 minuuttia. Allun kusemaan 30 minuuttia. Nimenomaan. Mä rupeen käyttää tätä ihan saitit. Virstan väli. Tästä kestää se Allun kuseman verran. Niin, virstan väli. Kyllä, kyllä. Outro. Tässä oli meidän Expo-jälkeinen podcast. Käsiteltiin Expo hyvin todella vahvasti. Tarkasti ja hyvin. Kyllä. Läpi luodattiin koko helvetin messu. Kyllä. Koko alue käytiin läpi. Me mentiin taas kikkeliin pimppijuttuihin, mutta tämä on meidän juttu. Meidän podcastin selkeästi. Tämä tähän menee aina. Me pyritään tekemään, tai minä pyrin tekemään nyt tämän XLR-piuhan hommaamaan tähän juttuun. Me otetaan se prepaid-liittymä. Yritän saada seuraavassa podcastissa, mä koitan muistaa hoitaa sen sihteeriopiston jutun. Katsotaan. Onnistuu. Siis niin kuin kaverilta kysyy, joo, että miten onnistuu. Se toimii. Joo. Kysy nyt sitten samalla vittu, että miten se tilataan. Niin nimenomaan. Niin. Plus sitten, että miten hänelle se toimii. Ja sä meet kysymään vaimokkeeltas.
paremmalta puoliskolta siis sen visuaalisjutun. Indeed. Joo, ja erota itse siitä, erota, että miten hänen mielestä naiset ylipäätään ajattelee. Koita kysyä sillä lailla. Et no, sä tiedät, mä luulen, että se vastaus miellyttänee mua joka tapauksessa. Mä en tiedä, että se mä en tiedä, kertoisiko hän minulle suoraan, niin suoraan asioita. Että hänellä on varmasti sellainen suodatin päällä, että se tietää vähän, että mä en tiedä, vastaisiko se mulle suoraan. Se tulee vastaamaan sulle todennäköisesti näin. Ei naiset ajattele samaa tapaa kuin miehet. Ei naiset. Naiset on niin paljon enemmän tunneihmisiä. Se vastaa näin sulle. Katsotaan. Joo. Tähän siihen asti. Hyvä lopettaa. Alus on outro nyt. Alus on outro. Oli tosi kiva, että olit linjalla. Kuunnelkaa, pistäkää kommentteja ja kosketelkaa toisianne.